Arvoisa rehtori, presidentti Halonen, panelistit, kutsuvieraat sekä Ressun opiskelijat. Tahdon toivottaa teidät tervetulleeksi Ressun lukion perinteiseen eurovaalipaneeliin. Ressun opiskelijakunnan hallitus on suunnitellut tätä tapahtumaa elokuusta lähtien. Lähtökohtainen tavoitteemme oli pitää Suomen ensimmäinen eurovaalipaneeli. Tietojemme mukaan olemme onnistuneet tavoitteessamme. Ressun lukiolla on pitkät perinteet vaalipaneelien järjestämisessä. Opiskelijakunnan hallitus on pyrkinyt järjestämään vaalipaneelin jokaista vaalia kohden. Tavoitteena on ollut pitää kovatasoinen ja mielenkiintoinen, mutta myös opiskelijoita henkilökohtaisesti koskettava ja opiskelijan näkökulmasta mielenkiintoinen tilaisuus. Näin on myös tänä iltana. Panelisteissa on ilmennyt muutoksia ennakkotietoihin. Perussuomalaisten Jussi Halla-aho sekä vihreiden Tarja Kruunberg ovat estyneitä tapahtumaan. Heidän tilansa on mainosten tiedoista poiketen Laura Huhtasaari ja Oras Tynkkynen. Illan puheenjohtajina toimivat koulun entiset opiskelijat Stella Chin ja Joonas Lehtonen. Koulussa järjestettiin ennen joulua mainoksen suunnittelukilpailu tälle paneelille. Kilpailulla pyrimme ottamaan koko opiskelijakunnan mukaan tilaisuuden suunnitteluun. Kilpailun voittaneet Roman Beletskin sekä Ville Ahokkaan suunnittelemat työt ovat nähtävissä koulun käytävillä ja Valkokankaalla. Töitä tuli raadin arvioitavaksi parikymmentä. Haluan kiittää kaikkia kilpailun osallistuneita heidän työpanoksestaan ja halustaan olla mukana tämän tilaisuuden suunnittelussa. Myös valtaosa paneelin kysymyssisällöstä on opiskelijoiden itse suunnittelemaa. Vaikka Euroopan unioni saattaa joskus suomalaisen opiskelijanuoren mielestä tuntua hieman kaukaiselta, koskettaa se meitä yllättävän monella tavalla. Siksi on äärimmäisen tärkeää pystyä muodostamaan jonkinlainen mielipide ja kanta asioihin. Juuri sen vuoksihan käymme lukiota, oppiaksemme ymmärtämään ympäröivää maailmaa ja muodostamaan ajatuksia siihen liittyen. Ja mikä onkaan parempi paikka valmistautua elämään ja oppia siitä kuin Ressun lukio. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö sanoi uuden vuoden puheessaan seuraavasti. Eurooppalainen tie on meidän tiemme, se on Suomen tie. Mutta meidän täytyy tarkoin tietää ja myös siihen vaikuttaa, minne tie vie. Tähän tietämiseen yritämme vaikuttaa tämän paneelin järjestämällä. Miten voimme tietää ja vaikuttaa siihen, mihin tuo tie vie, jos emme ymmärrä perusasioita? Tänä päivänä, kun Euroopan unionin asiat ovat yhä enemmän osana meidän arkipäiväistä elämäämme, tahdon kannustaa ihmisiä olemaan kiinnostuneita unionin päätöksentekoa kohtaan. Kannustan ihmisiä äänestämään näissäkin vaaleissa. Ja ennen kaikkea kannustan kaikkia, etenkin meitä nuoria, ottamaan selvää, miten ympäröivä maailma ja yhteiskunta toimivat ja miksi. Tätä kiinnostusta te olette jo osoittaneet saapumalla tähän paneeliin. Tahdon kiittää teitä aktiivisuudestanne ja mielenkiinnostanne Euroopan unionin asioita kohtaan ja toivon, että saatte tästä illasta lisää ymmärrystä ja vaikuttamishalua. Sillä vaikka politiikka on pitkälti kompromissia ja ymmärtämistä, on se ennen kaikkea juuri vaikuttamista. Nyt meilläkin on omalta osaltamme mahdollisuus siihen. Näin lopuksi haluaisin siteerata yhtä koulumme 4 teesistä. Etsi totuutta. Vaikka politiikassa, kuten monessa muussakin asiassa, totuuden mustavalkoinen määrittely voi olla lähes mahdotonta, on sen etsiminen kuitenkin ehdottoman tärkeää. Lopulta saatammekin huomata, että juuri halumme etsiä, ymmärtää ja oppia ovat paljon oleellisempia kuin itse lopputulos.
Seuraavaksi kutsun presidentti Tarja Halosen puhumaan. Toivotan kaikille mieluisaa ja mielenkiintoista paneeli-iltaa. Kiitos. Arvoisat kuulijat, vaalit ovat vakiintunut osa edustuksellista demokratiaa kansallisvaltiossa. EU-vaalit ovat tärkeä ja mielenkiintoinen osa ylikansallista päätösvaltaa. Ei oikeastaan ole ihme, että monet eurooppalaiset ovat hieman, jos nyt en sanoisi vieroksuneet, niin ainakin vähän niin kuin olet varovaisia näiden EU-vaalien suhteen. Miksi sanon, että se on oikeastaan ymmärrettävää? Nimittäin historiallisesti on kyse aika uudesta järjestelmästä, kun puhutaan muista kuin kansalliseen tason asti ulottuvista vaaleista. Euroopan unioni on tässä mielessä hyvin ainutlaatuinen kansainvälinen yhteisö, että siellä myöskin, sinne valitaan myöskin kussakin jäsenmaasta niin edustajat. Mutta ei enää ole aika ihmettelylle, vaan on tietysti selvä asia, että järjestelmä ei tule tutuksi, eikä se kasva, jos ei sitä käytetä ja kuluteta. Joten minunkin puoleltani lämmin kiitos Ressulaisille, että olette ryhtyneet tuumasta toimeen. Ja toinen kiitos panelisteille, jotka ovat ottaneet tehtäväkseen tulla tänne. Ja niin kuin te näette, niin teillä on paneeli, joka on varmasti kokenut ja korkeatasoinen, ehkä enemmän kuin monet muut jatkossa esiin tulevat vaalipaneelit, koska te olette päässeet ensimmäisenä jaolle. Toinen asia, vaalien teemat ovat osin meidän käsissämme, osin ne saattavat vielä muotoutua tämän kevään aikana, nimittäin maailmahan ei pysähdy sitä varten, että EU:ssa on vaalit. Mä olen pyytänyt tosin aika viime hetkellä myöskin panelisteita mainitsemaan 3 tärkeintä teemaa näihin vaaleihin, arvioidakseni niitä omiin lähtökohtiini, ja osittain olen myöskin sanonut, että niitä voivat moderaattorit sitten käyttää. Minä en niitä mene kohta kohdalta lävitse, mainitsen muutaman, mutta totean, että vastaukset olivat hyviä ja perusteltuja, ja varmasti tulee olemaan myöskin mielenkiintoinen keskustelu. Ne eivät olleet niin sanotusti samasta tuutista. Siltä varalta, että vaikka tiedän, että te olette valmistautuneet tämän paneelin kuunteluun ja siihen osallistumiseen yleisönä ehkä paljonkin paremmin kuin monessa muussa vaalitilaisuudessa, niin muutama sana menneisyydestä. Euroopan unionihan on eurooppalaista rauhanprosessia. Euroopan unioni syntyi toisen maailmansodan jälkeisessä pohdinnassa, miten välttää samanlainen tuhon kierre maanosassa, mikä silloin koettiin. Ensimmäiseksi luotiin Euroopan neuvosto, joka rakentuu demokratian, ihmisoikeuksien ja oikeusvaltion periaatteiden kunnioittamiselle. Ja tämän instituution olennaisena osana on ihmisoikeustuomioistuin, johon kuka tahansa meistä voi lähettää asiansa tutkittavaksi, jos on tyytymätön omaan maansa oikeuslaitoksen antamaan vastaukseen. Ja niin kuin tiedätte, tuhannet ihmiset niin tekevätkin. Euroopan unioni, tai oikeammin se on alkujaan teräs- ja hiiliunionin perustajat, uskoivat siihen, että talous liittää parhaiten sekä ihmiset että maat yhteen. Ja nykyisenkin EUn keskeinen tavoite on sisämarkkinoiden luominen, jotta niin sanotun markkinatalouden edellyttämä reilu kilpailu olisi mahdollinen. Tämän vuoksi pääoman, tavaroiden ja työvoiman liikkumisen piti olla vapaata. Tätä periaatetta on sitten vahvistettu sekä rahaunionilla että Schengen-sopimuksella, ja tätä nykyään myöskin palvelujen mukaan ottamisella tähän samaan. Nyt jos katsomme tänä päivänä sitten, että mitä eurooppalaiset itse pitävät tärkeänä, niin näyttää siltä, että juuri omaa vapaata liikkumistaan osataan arvostaa. Sehän oli myöskin suomalaisille yksi ensimmäisiä asioita silloin Pohjoismaiden yhteistyön kesken. Meistä on upeaa, että me pystymme matkustamaan niin vapaasti maasta toiseen, ja sen vuoksi esimerkiksi Suomen liittyminen mahdollisimman pian Schengeniin oli meille luonnollista. Me halusimme päästä Eurooppaan, vaikka me itsekin olemme tietysti osa Eurooppaa. Nuorten ihmisten kohdalla on mahdollisuus opiskella jäsenmaiden yliopistossa, ja tietyllä tavoin myös muissa oppilaitoksissa on erityisen houkutteleva.
Rajamuodoisuuksien helpottaminen Schengen-sopimuksen eräillä muilla siihen liittyvillä säännöksillä on vahvistettu myös yhteisen eurooppalaisen alueen muodostumista. Se, minkä tarkoituksena on ollut vahvistaa eurooppalaisuutta sisältäpäin, on toisaalta toivottu myöskin tukevan maanosamme ja sen ihmisiä, miksei myöskin yrityksiä globaalissa kilpailussa. Euroopan unioni ja USA tulevat muutaman vuosikymmenen päästä edustamaan maapallomme väestöä ja sitä myöden vähitellen todennäköisesti myös taloudesta noin 10%, kun me tällä hetkellä olemme reilusti yli puolet, 70% näistä talousmahdista. Tämän vuoksi on Euroopassa tehty erilaisia ohjelmia tieteen, tutkimuksen ja innovaatioiden parantamiseksi, ja sillä alueellahan meillä on ollut tähän asti jonkinmoinen etumatka muihin maanosiin nähden. Mutta hyvät ystävät, kilpailu globaalista herruudesta on kovaa. Kiina ja Intia rapia miljardin väkiluvuillaan päihtyvät Euroopan menneen tullen. Keskinäisen yhteistyöhön ne eivät ole vielä sanottavasti pystyneet. Euroopan ja USA:n luulisi sekä historiallisesti että muistakin syistä löytävän toisensa. Mutta vaikealta näyttää, en nyt puutu investointisopimukseen. Venäjän ja laajasti ottaen muun Euroopan itäisten osien luulisi myöskin olevan yhteistyöstä kiinnostuvan ja meidän kiinnostuvan heistä. Mutta nyt näkyvämmin on ollut esillä kiistat itäisen Keski-Euroopan, niin kuin minä niitä löysästi kutsun, liittoutumisesta, ja se on se agendan asia. Ukrainassa tämä tietysti näkyy hyvin selvänä. Venäjällä on yhteistyösopimus EU:n kanssa, mutta se rakentaa myös omaa talousaluetta, johon se houkuttelee muun muassa tätä mainittua Ukrainaa. Lisäksi Venäjä kuuluu myöskin niin sanotun Shanghai-ryhmiin, tai minä sanon aina Shanghai Boys, koska he haluavat olla myöskin Aasiassa vaikuttamassa. Euroopan unionia ja sen jäsenmaita on viime vuosina syytetty itsensä käpertymisestä ja globaalien asioiden hoitamisesta vähän niin kuin vasemmalla kädellä. Onko näin? Pitäisikö Euroopan unionin ehtiä mukaan enemmän globaalipolitiikkaan, vai voiko se jälleen kerran keskittyä hoitamaan omia ongelmia, joita toki on? Taloutta, lisääntyvän eriarvoisuuden poistamista sekä totta kai myös sen omaa ympäristöpolitiikkaa. Euroopan unioni houkuttelee jo nyt lähialueiden nuoria, ei vain Pohjois-Afrikan ja Lähi-idän ihmisiä, jotka sotaa pakenevat ja hakevat turvallisempaa tulevaisuutta, vaan myöskin kauempaa Afrikasta ja Aasiasta. Paine EUn eteläisiin maihin on todella suuri. Samanaikaisesti näiden maiden oma nuorisotyöttömyys saattaa lähennellä 60%. Niin, hyvät ystävät, vapaa liikkuvuus, se on se hieno asia, mutta se tuo esiin myöskin EUn jäsenmaiden suuret erot. Meille taas kevään tullen todennäköisesti saapuvat romanikerjäläiset muun muassa Bulgariasta ja Romaniasta, mutta se on vain yksi esimerkki. Me Pohjoismaat pidemme aikoinaan hyvin tärkeänä, muistan hyvin kun näistä asioista neuvoteltiin, että EUn jäsenmaat saavat itse päättää hyvinvointipolitiikasta. Mutta olisiko sittenkin parempi, että olisi olemassa myös tiukemmat eurooppalaiset normit, vaikka olisikin olemassa pelkoa niiden muodostuva myöhemmin jonkinlaisiksi yleisohjeiksi eikä suinkaan vain vähimmäissäännöksiksi. Sosiaalisempi tai solidaarisempi Eurooppa on useammankin panelistin listalla. Ihmisistä tulee pitää huolta, mutta useimmat ihmiset itse haluaisivat huolehtia omasta ja perheensä toimeentulosta. Eli he haluaisivat saada kunnollisen työpaikan tai muutoin hankkia itselleen kunnolla ansiot. Miten te haluaisitte? Miettikää kohdallenne, jos ei näin maailman moderaattoripanelisteilta sitä kysy. Mitä EUn tulisi tehdä, mitä jäsenvaltioiden itse? Työllisyyspolitiikka sanana ei ole kovin paljon esillä, mutta voin uskoa, että siitä keskustelua tulee. Sen sijaan verotus kyllä mainittiin. Joko teidän mielestänne verotuspolitiikka tulisi ottaa EU-parlamentissa esille, kuten esimerkiksi Jouko Jääskeläinen listasi veroparatiisit totta kai pois Euroopasta ja sulku muuallekin kysymysmerkki. Mutta miten tässä mielestäni on edistytty ja mitä vielä voitaisiin tehdä realistisesti arvioiden? Paavo Väyrynen viittasi omissa vastauksissaan muun muassa pääministeri Cameronin ohjelmaan, jossa entistä enemmän myöskin palautettaisiin jäsenmaille asioita päätettäväksi. Niin, tähän asti verotus on ollut suhteellisen hankalasti yhteisiin asioihin otettava. Mutta jos palaan vielä niihin arvoihin, josta lähdin avauspuheenvuorossani esille, miten niiden laitetaan globaalisti?
Ajaako kuitenkin Euroopan unionin oma talouspolitiikka kaiken edellä? Useat panelisteista kuitenkin mainitsivat tärkeiksi teemoiksi rauhan, kehitysyhteistyön että ilmastopolitiikan. Hyvä, mutta miten ja kenen kanssa se voisi olla osa tätäkin keskustelua? Uskon, että muutamalla teistäkin on mielessä se syvä pettymys, jota YK:n järjestämän Kööpenhaminan huippukokouksessa muutama vuosi sitten tuli. Ei saatu aikaiseksi riittäviä uudistuksia. Toki ensimmäisen kerran yhdessä tunnustettiin se, että ilmastonmuutos on käynnissä ja jotain pitäisi tehdä. Mutta tulisiko Euroopan unionin tulevaisuudessa tehdä sitten enemmän yhteistyötä yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan kanssa, vai olisiko se sittenkin paras jättää jäsenmaiden yhteisten päätösten varaan ja siinäkin vain niin kuin sanoisiko varovasti käytettynä? Suomessakin on erilaisia kannanottoja. Luen, että jos Alexander Stubb olisi täällä Paavo Väyrysen rinnalle, niin voisi syntyä hyvinkin mielenkiintoinen keskustelu. Ja nähtävästi yleisökin arvasi mihin suuntaan. Mutta Euroopan unionissahan siis on edelleenkin ulko- ja turvallisuuspolitiikassa kyse, että se on yhteisiä asioita ja sen takia hallitusten edustajien pitää siihen pyrkiä, mutta koneistoa on kyllä jo vahvistettu itse EU:nkin puolella. Ja sitten Euroopan unioni näyttää eri vuosikymmenenä tai eri vuosina olevan hyvin erilainen. EU-armeijasta ei näytä kukaan enää puhuvan ja yhteistyöstä Naton ja EU:n välillä vähemmän. Sotilaallisessa kriisinhallinnassa ollaan edelleenkin eurooppalaiset, tai sanoisiko EUn jäsenmaat eri kokoonpanoissa mukana. Mutta entä sitten siviilikriisinhallinta? Entisen Jugoslavian Länsi-Balkanin jälkeen on ollut aika hiljaista. Mitä näistä projekteista on opittavissa? Onko aikaisemmissa projekteissa ollut enemmän kyse vain onnistuneesta siviilikriisinhallinnasta, vai oliko kyse oikeastaan enemmän valmistautumista EU-jäsenyyteen? Ensimmäiset Länsi-Balkanin maat ovat jo mukana, mutta voisiko näillä malleilla edetä myös maissa, joita ei voida tai haluta ottaa EUn jäseniksi? Teemaan itselleni siten aika läheltä seurannut, koska kun on tämän verran ikää, niin oma tyttäreni jo väittelee tästä tohtoriksi. Kaiken kaikkiaan mä haluaisin vielä päättää tämän oman alustuspuheenvuoroni siihen, että kysyttäessä onko Euroopan unioni tai parlamentti tai komissio tai sen muut elimet tärkeitä, niin kysymys on tietysti väärin muotoiltu. Ne voivat olla hyvin tärkeitä. Se riippuu siitä, minkälaisen painoarvon jäsenmaat me itse annamme näille asioille. Toisekseen, minkälainen EU on. EU on sellainen, minkälaiseksi me sen äänestämme. Kysymys ei ole ulkopuolisesta tahosta, joka sitten me voisimme arvioida, että hyvä tai huono ollaanko mukana, vaan kysymys on siitä, että meidän tahdostamme omalta osaltaan riippuu se, minkälainen EU tulee tulevaisuudessa olemaan. Suomi toki on pieni, monet muutkin ovat pieniä, mutta sen voin teille vakuuttaa, että Suomen ääni kantaa kansainvälisessä yhteistyössä paremmin, kun se löytää hyviä partnereita, mutta ei mitä tahansa, ja sen vuoksi pistäkää panelistit tiukalle. Kiitos. Kiitos vielä presidentti Halonen ja Simo Nuuttila näistä inspiroivista puheenvuoroista. Arvoisa presidentti, rehtori ja muu paneeliyleisö. Oikein lämpimästi tervetuloa vielä meidänkin puolesta tänne Ressun lukion eurovaalipaneeliin vuonna 2014. Minä olen Stella. Ja minä Joonas. Tässäkään paneelissa kaikki ei valitettavasti ole täydellistä ja heti alkuun on pakko korjata julisteessa näkyvä virhe. Nythän eletään siis vuotta 2014 vuoden 2013 sijaan. Yleensä täällä Ressussa ollaan kuitenkin edellä aikaamme, joten myös tänään on lanseerattu #RessuEuro, jota paneelin aikana saa käyttää Twitterissä, Facebookissa ja Instagramissa, kunhan keskittyy siihen, mitä täällä lavalla tapahtuu. Mennään sitten sen pidemmittä puheitta suoraan asiaan. Esitellään panelistit. Aloitetaan täältä päästä.
Eli ensimmäisenä meiltä löytyy kaupunginvaltuutettu Laura Huhtasaari, perussuomalaiset. Europarlamentaarikko Mitro Repo, SDP. Voi ressut, kun minä olen norssi. RKP:tä edustaa tänään europarlamentaarikko Nils Torvalds. Kristillisdemokraateilta paikalla on kansanedustaja Jouko Jääskeläinen. Vihreitä edustaa eduskuntaryhmän puheenjohtaja Oras Tynkkynen. Siis varapuheenjohtaja. Vasemmistoliitolta paikalla on liikenneministeri Merja Kyllönen. Seuraavana keskustan kunniapuheenjohtaja Paavo Väyrynen. Ja aivan viimeisenä, mutta tietenkään vähäisimpänä, europarlamentaarikko Eija-Riitta Korhola kokoomuksesta. Panelisteille vielä lyhyesti kertauksena säännöt. Annetaan teille siis keskusteluiden aikana noin puolen minuutin mittaisia puheenvuoroja, joista pidetään kirjaa sekuntikellon avulla. Pitäkää siis sanomanne tiiviinä ja napakkana. Käytössä on myös torvi. Ja siinä on aika kova ääni, joten toivottavasti sitä ei jouduta tänään käyttämään. Aloitetaan vielä vähän pidemmällä esittelykierroksella. Saatte omin sanoin kertoa, kuka olette ja miksi haette Euroopan parlamenttiin. Tähän on aikaa noin 30 sekuntia. Aloitetaan jälleen täältä päästä. No niin, terve kaikille. Mun nimi on Laura Huhtasaari, olen Porista ja 2 lapsen äiti ja tällä hetkellä äitiyslomalla ja ammatiltani olen opettaja. Lähdin eurovaaliehdokkaaksi, koska kannatan yhteistyön, rauhan ja reilujen pelisääntöjen Eurooppaa. Kiitos. Olen Euroopan parlamentin jäsen Mitro Repo ja pyrin jatkamaan työtäni, jos kansa antaa siihen valtakirjan. Maailmanlaajuisesti Eurooppa on vain pieni niemi ja muutama saari, mutta tämän porukan kanssa meidän on tultava toimeen neuvotellen ja sopien, ei räyhäten eikä änkyröiden. Ja Suomen ääni pitää saada kuulumaan paremmin Brysselissä. Minun linjani on maltillinen, se on suomalainen linja. Olen siis Nils Nikke Torvalds, helsinkiläinen, geneettisesti luultavasti toimittaja edelleen, vaikka mä luulen olevani meppi. Syy siihen, että minä lähden mukaan, on se, että kaikki ne typerät päätökset, mitä mahdollisesti tehdään Suomessa tai Euroopassa, vaikuttavat siihen maailmaan, jossa te joudutte elämään, jossa mun lapset ja lapsenlapset joutuvat elämään. Ja siitä syystä on ehdottomasti syytä miettiä, minkälaisia päätöksiä me teemme tänä päivänä. Olen Jouko Jääskeläinen, vantaalainen 4. kauden kansanedustaja, ollut mukana sekä siinä eduskunnassa, joka aikanaan päätti EU-jäsenyydestä, että sitten eurojäsenyydestä. Uskon, että sieltä arvopohjalta, jolta liikkeemme ponnistaa, pystytään rakentamaan Euroopassa yhteisöllisiä arvoja, rehellisyyttä ja avoimuutta. Minusta nämä ovat ihan perusvälttämättömiä asioita, jos aiomme pärjätä tällä mantereella. Oras Tynkkynen, kansanedustaja 10 vuotta. Lähdin ehdolle eurovaaleissa sen takia, että uskon, että Euroopalla on annettavaa Suomelle ja Suomella on annettavaa Euroopalle. Mun nähdäkseni oikea kysymys näissä vaaleissa ei ole se, että uskooko Eurooppaan sellaisena kuin se on, vaan uskooko Eurooppaan sellaisena, miksi se voidaan rakentaa. Ja sitä Eurooppaa tässä haluan olla rakentamassa.
Kyllösen Merja, Vasemmistoliiton kansanedustaja, nykyinen liikenneministeri, ollut ahkerasti Suomussalmen toivona ja herrojen kiusana täällä suomalaisessa päätöksenteossa ja ajatellut, että 18 vuoden kokemuksella tällainen nätti ja kiltti voisi lähteä herrojen riesaksi Eurooppaan. Paavo Väyrynen. Olen ollut viime ajat vuorotteluvapaalla politiikasta. Nyt olen pyrkimässä jälleen mukaan vaikuttaakseni Suomen, Euroopan ja ihmiskunnan tulevaisuuteen. Avaaja puhui, että teidän pitäisi etsiä totuutta. Tämän helpottamiseksi luovutan lukion kirjastoon viimeisen kirjani, huonomminkin olisi voinut käydä. Tästä muun muassa tästä voitte muun muassa lukea, mikä on näkemysero Alexander Stubbin ja minun välillä ulko- ja Eurooppa-politiikassa. Olen Eija-Riitta Korhola. Olen ollut herrojen riesana Euroopassa melkein 15 vuotta. Eli olen tällä hetkellä Suomen kaikkien aikojen pitkäaikaisin europarlamentaarikko ja edelleen hyvin motivoitunut. Katson, että se valta, jonka Suomi on Brysseliin antanut, on haettava takaisin sellaisen lainsäädännön muodossa, joka tekee meistä entistä vahvempia, eikä potki nilkkaan. Olen puolivuotiaan vauvan mummo ja 3 aikuisen lapsen äiti. Kiitos panelistit. Siitä pöydältä teidän edestänne löytyy kaikilta nimellänne varustettu kirjekuori. Ja näissä kirjekuorissa on 2 sarjakuvaa. Sarjakuvista kuitenkin puuttuu tällä kertaa puhekuplien tekstit. Ja yllätys, yllätys, nyt on panelistien vuoro täyttää nämä tekstit näihin sarjakuviin. Samaisiin sarjakuviin on viime vuoden kirjamessuilla pyydetty suomalaisilta tekstejä, mutta tänään pyydämme panelisteilta nimenomaan heidän omaa suhdettaan tai suhtautumistaan Euroopan unioniin kuvaavia tekstejä. Ja tähän teillä on aikaa 2 minuuttia ja se 2 minuuttia alkaa nyt. Valitkaa siis vain toinen niistä 2. Yksi tarvitsee vain täyttää. Panelisteilta vaaditaan tässä tehtävässä asiantuntemusta, sanavalmiutta sekä luovuutta, joista ei varmasti ole haittaa myöskään Euroopan parlamentissa, joihin he siis tulevissa toukokuisissa vaaleissa pyrkivät. Suomesta valitaan 13 europarlamentaarikkoa eli meppiä. Yhteensä meppejä valitaan 751 kappaletta eri puolilta Euroopan unionia. Kausi kestää 5 vuotta. Ja Euroopan parlamentissa nämä MEPit edustaa Euroopan unionin yhteensä noin 500 miljoonaa kansalaista. Siellä parlamentissa MEPit toimivat europuolueiden alaisissa europarlamenttiryhmissä. Ja kenties tärkein tehtävä tällä parlamentillahan on osallistua EUn lainsäädäntöön. Työnsä nämä MEPit tekee pääosin Belgian Brysselissä ja Ranskan Strasbourgissa. Tänä vuonnahan eurovaalit järjestetään 25. toukokuuta ja ne pidetään samaan aikaan joka puolella Eurooppaa kaikissa 28 jäsenmaassa. Ja panelisteilla on vielä noin puoli minuuttia aikaa. Ja 15 sekuntia. Laittakaa myös oma nimi sitten niihin papereihin paneeliin. Selvää, mun käsialasta mulla on niin huono. Saatte itse lukea. Ai hyvä. No niin, ja nyt on aika täynnä. Eli kerätään teiltä nämä sarjakuvat ja esitellään ne sitten saman tien yleisölle. Aloitetaan tosiaan vaikka sieltä päästä. Mä nyt tein molemmat. Kun oma sarjakuvanne on siellä yleisön nähtävänä, niin pyydämme teitä lukemaan nämä kirjoitetut puhekuplat, ettei tule mitään virheitä, jos täältä yritetään saada selvää. Saanko mä lukea? Ei, kun ne kerätään pois ja laitetaan tonne. Nyt näkee, että millaista käsialaa opettajalla on. Olo juttu. No niin.
No niin, ensimmäisenä vuorossa Laura Huhtasaari. No niin, tässä näette, miten opettajan käsiala. Päätäntävaltaa tulee palauttaa jäsenvaltioille. Näin EU toimisi paremmin ja lähidemokratia toteutuisi. Robin, pian tänne. Jälleen hurjia uutisia Brysselistä. EU söi mummoni on uusin direktiivi. No niin, miksi sinä vaan luet sarjakuvia? Tässä. Mutta minähän sanoin, että sun pitää ymmärtää. Mitä? Mene Ressun keskusteluun. Hieno juttu. Täällä oli vielä toinen. Niin, tässä tieto. Ressussa keskustelu, sama teemasta. Tässä käydään normaalia kotikeskustelua. Euroopassa tuulee. Suomi voitti Sotsissa. Mene siivoamaan. Huomenna jatkuu. Siinä eurooppalainen, ei kun suomalainen. Turkasen komissio, meillä ei ole varaa hukata, itsekään en saa enää selvää, mutta suunnilleen niin, meillä ei ole varaa hukata tilaisuutta osoittaa johtajuutta ilmastonsuojelussa ja vihreässä taloudessa, ja tämähän liittyy ajankohtaiseen päivän uutiseen komission esitykseen ilmasto- ja energiatavoitteesta. Miten siellä luet elämää EU:ssa? Oletko nää ihan seonnut? En. Oletko sä äänestyskannalla? Jep, vaali voittaa juhlin sitten rannalla. Hei hörhö, ei tämä kone nouse, on liian raskas. Mulla on kaksi. Nyt on piru merassa, Robin. Gotham City on tehnyt jäsenhakemuksen EU-hun ja nyt ne harjoittelee oodia ilolle. Aiotko antaa äänesi EU-vaaleissa? Nope. Vastuutonta sikailua. Jos et anna ääntäsi, joku toinen käyttää omansa kaksinkertaisena. Hyvä on. Hienoa, yllätät myönteisesti. Milloin äänestät? Annoin juuri ääneni, kas tässä. Älkää pahastuko, se on myönnytys tälle pieruhuumorille, jota tuossa. Kiitos panelistit. Saadaanko vielä lopuksi nähdä alkuperäiset Jupa Tuomola ja Pertti Jarlan sarjakuvat? Se ei ole tämä, vaan tässä. Saako vähän isommalle? Eli tässä ylemmässä lukee: Robin, taasko sinä olet hetkutellut takapuoltasi YouTubessa? Ja alemmassa: mitä haluat päivälliseksi? Lihaa. Osaatko arvostaa eläintä, joka kuoli, jotta voisit syödä lihaa? Juu. Kuulitko yhtään, mitä minä sanoin?
Joko syödään? Kiitoksia tosiaan oikein paljon panelisteille näistä hauskoista sarjakuvista. Siirrytään kuitenkin seuraavaksi paneelin varsinaiseen asiaosuuteen. Ensimmäisenä vuorossa meillä on teema, joka koskettaa erityisesti juuri tämän paneelin yleisöä, siis koulutus. Tällä hetkellä meillä on sellainen tilanne Suomessa, että lukio-opiskelijat voivat halutessaan valita yhden kurssin, jossa käsitellään Euroopan unionia, ja tämä kuuluu yhteiskuntaopin oppimäärään. Tämä ei kuitenkaan ole pakollista. Usein kuulee puhuttavan, että nuoret eivät tiedä tarpeeksi EU:sta ja siksi heitä ei myöskään kiinnosta. Haluammekin siis kysyä teiltä panelisteilta ja itse asiassa myös yleisöltä. Joonas pian selittää tarkemmin, miten tämä toimii, mutta haluamme kysyä, pitäisikö lukion pakolliseen oppimäärään kuulua EU-kurssi? Yleisöllä on tosiaan jaettu tilaisuuden aluksi sinne penkeille ne äänestyskapulat. Voitte kaivaa ne nyt esiin. Niistä käytetään painikkeita 1 ja 2 tässä kysymyksessä äänestämiseen. Panelisteilla sen sijaan on vähän vanhanaikaisempi äänestysmetodi käynnissä, eli nostakaa kätenne ylös, jos äänestätte jaa-kantaa, ja pitäkää se alhaalla, jos äänestätte ei. Ja ensimmäinen kysymys kuuluu tosiaan, että pitäisikö lukion pakolliseen oppimäärään kuulua EU-kurssi? Ja sekä panelistit että yleisö voivat äänestää nyt. Eli panelisteista Korhola, Väyrynen, Kyllönen, Tynkkynen, Huhtasaari ja Repo äänestävät pakollisen EU-kurssin puolesta. Tämä siis jonkin verran jakoi mielipiteitä. Saako selittää? Väyrynen selittää aina. Eli panelisteilla on tosiaan yksi perustelukortti käytössään näissä yhteensä 5 niin kutsutussa kapulakysymyksessä. Paavo Väyrynen käyttää heti omansa. Niin, olen ollut järkyttynyt uutisista, joiden mukaan historiaa opiskelematta voisi käydä lukion. Minun mielestäni välttämättä on oltava pakollinen historian opetus ja sen yhteydessä tämä Eurooppa-opintojen osuus. Kiitos. Minäkin voisin. Repo käyttää myös oman Minäkin käytän myös perustelun. Olen sitä mieltä, että EU-tietoisuus pitää aloittaa jo lasten tarhasta ja sitä pitää jatkaa ihan palvelukeskuksiin asti. On kyse niin oleellisesta asiasta, koska muuten suomalaisuuskin on vaarassa kadota kartalta. Hautausmaalla sitten ei tarvitse. Siellä me olemme kaikki globaaleja kansalaisia. Eli yleisö, pyytäisimme vielä uudestaan äänestämään. Täytyy niillä kapuloilla osoittaa screeniä. Nyt eivät kaikki äänet ole rekisteröityneet. Tulokset katsotaan hiukan myöhemmin, mutta jos saataisiin äänestettyä. Ja muistakaa nyt meidän perustelut. Pannaan paremmaksi. Kun katsotaan tilastoja, tilanne on myös, voisiko sanoa huolestuttava. Vuonna 2009 eurovaaleissa äänestysprosentti ympäri EUta on ollut keskimäärin 43%. Kuitenkin nuorten 18-24-vuotiaiden keskuudessa ainoastaan 29%. 55 vuotta täyttäneistä yli 50% on äänestänyt. Tilanne on huonontunut vuoden 2004 EU-vaaleista. Nyt haluaisimmekin kysyä teiltä panelistit ennen kuin katsomme yleisön mielipiteen asiasta. Tietävätkö suomalaiset nuoret tarpeeksi EUsta? Ja jos eivät, niin olisiko teillä jotain konkreettisia kehitysideoita asian parantamiseksi? Haluaako joku aloittaa? Jääskeläinen. Varmaan tässä auttaisi se, että pystyttäisiin viestinnässä paremmin konkretisoimaan sitä, mitkä ovat ne asiat, joista Euroopan unioni päättää. Vanhemmalla ikäluokalla varmaan on jonkinlainen edunvalvonta-ajatus tässä mukana äänestämisessä, mutta nuoremmilla ehkä tämä ei ole kehittynyt, hyvä tai paha asia, ota siihen kantaa, mutta tämmöinen täsmällisempi, mihin vaikutetaan. Sitten oli Tuulaus. Eräs ongelma EUn tiedottamisessa on siinä, että EU on melkein aina ollut ylioptimistinen ja luvannut liikaa. Silloin kun EMUun lähdettiin, niin luvattiin 15%
lisäystä bruttokansantuotteeseen. EU ei ole koskaan pystynyt pitämään kiinni siitä. Ja se johtaa tietenkin siihen, että ei siihen ylipäänsä uskota. Ja siitä syystä EU on joutunut vähän samanlaiseen kierteeseen kuin Neuvostoliitto Brezhnevin aikaan, että luvataan liikaa ja mistään ei oikein tule mitään. Väyrysellä oli seuraavaksi. Niin minusta tämä yleinen osallistuminen vaaleihin on aivan liian alhainen ja sen takia pitäisi harkita, että liitettäisiin Eurooppa-vaalit esimerkiksi kuntavaalien yhteyteen, kuten oli vuonna 1996. Silloin äänestysprosentti oli merkittävästi parempi. Muuten nuorethan äänestävät muissakin vaaleissa hieman laiskemmin kuin vanhempi väki, niin että tämä ei sitä ongelmaa poistaisi, mutta yleensä osallistuminen huomattavasti lisääntyisi, jos olisi yhtä aikaa jotkut muut vaalit. Tynkkyselle seuraavaksi. Anteeksi, Kyllönen oli tässä ensimmäisenä ja sitä ennen vielä Repo. Nyt meni lista meillä sekaisin tässä. Eli Repo, Kyllönen, Tynkkynen. Kun toimittaja tässä puhuu, niin nyt puhuu tuomiorovasti ja sanoo, että ihan oikeasti teitä nuoria pidetään verorahoilla tiedotuspimennossa, koska niin epäonnistunut tai onneton on ollut EU-tiedotus. Ja se näkyy esimerkiksi Ylen satsauksessa. Eurooppa Nuoret ry on ottanut esille hyvän kysymyksen. Miten voi olla mahdollista, että Brysselissä on vain 2 toimittajaa, kun samaan aikaan 18 toimittajaa tekee juttuja Perämerestä. Tämähän ei voi johtaa muuhun kuin siihen, että EUsta ei tiedetä. Ja kuitenkin te nuoret olette niitä, jotka olette eniten saaneet hyötyä näistä EU-vuosista kaikilla opintovaihto-ohjelmilla yllä muilla. Joo, kiitoksia. Tärkeä kysymys. Ajattelisin itse jo ihan omista opiskeluajoista sen, että tämän päivän kouluissa, mutta ei myöskään kodeissa puhuta tarpeeksi politiikkaa. Ei keskustella sitä, mikä sen vaikuttamisen ja yhteisen tekemisen arvo on. Itsellä on ollut sellainen kiitollinen asema, että oma perhe on käynyt hyvin vakavaa poliittista keskustelua ruokapöydässäkin, joskus jopa siitä ruoan sisällöstä. Ja se on tehnyt sen, että minusta on kasvanut poliittinen eläin. Onko se sitten hyvä, mutta ainakin se on tehnyt sen, että jo pienestä ryyniperunasta minusta on kasvanut ihminen, joka uskoo siihen, että yhdelläkin äänellä voit vaikuttaa. Ja tätä asennetta, ajatusta pitää viedä sekä meidän kouluissa, mutta myös perheissä eteenpäin. Asenteen pitää muuttua ja se lähtee korvien välistä. Ja Tynkkysen puheenvuoroaikana sitten viimeiset puheenvuoropyynnöt tähän. Edellä on arvosteltu monia tahoja, itse arvostelisin meitä poliitikkoja. Eli Suomessa erityisesti poliitikot on tottunut puhumaan Euroopasta jonain sellaisena asiana, joka on jossain tuolla kaukana. Brysselissä tehdään päätöksiä, vaikka mehän siellä teemme päätöksiä. Me suomalaiset päättäjät, europarlamentaarikot, kansanedustajat, Suomen hallitus muiden hallitusten joukossa. Eli meidän pitää aikuistua Suomessa ja alkaa ottaa vastuuta niistä päätöksistä, joita olemme Euroopassa olleet yhdessä tekemässä. Mutta jos jokin konkreettinen konsti tähän tarvitaan, niin itse kannatan sitä, että koko Euroopan unionissa äänestysikäraja lasketaan 16 vuoteen europarlamenttivaaleissa. Korhola. Olen miettinyt, mitä sellainen politiikan iskulauseistuminen ja sosiaalisen median lyhyet viestit vaikuttaa tähän politiikkaan ylipäänsä. Ja yksi toivomus mulla on se, että meillä jotenkin hyväksyttäisiin se, että politiikka tavallaan on ja saakin olla tietyllä lailla tylsää ja se on silti hirveän arvokasta. Että me hoidetaan tylsiä juttuja, että ihmiset vois elää mielenkiintoista elämää. Ja me hoidettaisiin niitä reunaehtoja sille, että ei tästä pidä tehdä sellaista suurta viihdettä, vaan perehtyä sisältöasioihin. Nyt mä pahoittelen, että mä joudun lähtemään. Mä lähden niin kuin haikein mielin, mutta huomenna aamulla on puolustettava lentoliikenteen päästökauppa, josta itse vastaan, niin joudun lentämään takaisin äänestyksiin. Olisin mielelläni jatkanut. Kiitetään vielä Eija Korhola. Ja viimeinen puheenvuoro vielä tässä keskustelussa Huhtasaarelle. Kiitoksia. Minusta tämä on selkeä viesti, koska tämä äänestys on näin alhainen, että kokevatko kansalaiset, että he voivat vaikuttaa. Puolalla on 54 meppiä, Suomella on 13. Ja
ylipäätään vallan keskittäminen ajaa vääjäämättä pienten valtioiden niiden kansalaisten sivuuttamiseen, joten tämä, jos et koe voivasi vaikuttaa sinun äänestysaktiivisuuteesi. Kuitenkin 2/3 meidän lainsäädännöstä tulee EUsta. EU vaikuttaa sinun ihan jokapäiväiseen elämääsi. Ja tätä tietoa tulee levittää, ja minusta EU on erittäin tärkeä aloittaa koulussa, että se on todella siinä, että oppilaat ja lapset ja nuoret tietävät, mistä on kysymys. Esimerkiksi kuinka moni teistä tietää, että Euroopan parlamentilla ei ole lakialoiteoikeutta, että se on vain komissiolla. Nämä on tärkeitä asioita. Katsotaan sitten, mitä meidän paneeliyleisö on vastannut kysymykseen. Itse asiassa ei katsotakaan, koska teknisten ongelmien vuoksi vastauksia ei saatu kuitenkaan perille. Mutta koetetaan vielä uuden kysymyksen voimin, eli panelistit vastaavat myös tähän. Yrittäkää vielä äänestää siten, että nostatte oikein ylös ne kapulat ja suuntaatte ne tänne screeniä kohden. Näin vaikeaa se vaikuttaminen on. Aivan. Mutta panelistit ja yleisö, kurkistetaan vielä korkeakoulumaailmaan. Eli pitäisikö EU-jäsenmaista tulevilta korkeakouluopiskelijoilta periä lukukausimaksuja täällä Suomessa korkeakouluissa? Panelistit, jos kannatatte aloitetta, niin nostakaa käsi. Siis EUsta tulevilta, niin? Kyllä. Niin EU-maa. EU-maista. Niin siellä on se vastavuoroisuus. Eli panelisteista kukaan ei kannata tätä ehdotusta. Haluaako joku perustella kantaansa? Ja En kannata lukukausimaksuja EUsta tuleville opiskelijoille, enkä EUn ulkopuolelta tuleville opiskelijoille. Jos mietitään, että millä Suomi, pieni maa, menestyy tässä maailmassa 2010-luvulla, niin ei ainakaan käpertymällä sisäänpäin ja sulkemalla rajoja. Me tarvitsemme niitä kansainvälisiä opiskelijoita, me tarvitsemme kansainvälisiä tutkijoita ja opettajia. Ylipäätään tarvitaan enemmän kansainvälistä kanssakäymistä, ei vähemmän. Väyrynen on käyttänyt jo omansa. Saatiinko nyt vastauksia? 54% tullut perille, joten koettakaa vielä uudestaan. Luku nousee. On jo korkeampi kuin EU-vaaleissa äänestysprosentti. Hyvä Robina. Yes. Innistelkää. Katsotaan tulokset. Eli 62% teistä on nyt saanut äänensä läpi ja niissä tulokset näyttävät tältä. Eli selvästi suurin osa, melkein 88% teistä on sitä mieltä, että ei pitäisi periä lukukausimaksuja. Sitten siirrytäänkin seuraavaan teema-alueeseen ja puhutaan vähän Euroopan unionin taloudesta. Pääsette taas heti uudestaan nostelemaan käsiänne, sekä panelistit että yleisö, nimittäin äänestetään jälleen kapulakysymyksessä seuraavasta kysymyksestä. Onko Suomella velvollisuus osallistua velkaantuneiden euromaiden tukemiseen? Siis oliko se ei? Jos kannatatte ehdotusta, niin nostakaa käsi ylös. Eli mä en kannata, niin pidän kädet yllä. Alhaalla, kyllä. Eli Repo, Thorvalds, Tynkkynen ja Kyllönen on sitä mieltä, että Suomella on velvollisuus tukea näitä maita. Ja mä haluan, tämä on sen verran tärkeä kysymys, että pitää perustella. 60-luvulla Pohjois-Euroopan tekstiiliteollisuus siirtyy Portugaliin. Marttisen farkut ja Algotsin vaatteet. Se johti siihen, että kansainvälisessä työnjaossa Portugali jäi erittäin heikolle asemalle. Eli me olemme olleet mukana luomassa tilanteen, jossa siinä vaiheessa, kun VTOn säännöt muuttuivat ja Portugali joutui syvään kriisiin siitä syystä, että sen tekstiiliteollisuus romahti. Me olemme mukana tässä samassa veneessä, me olemme olleet luomassa tätä järjestelmää, ja jos me emme kanna siitä vastuuta, niin tulemme tulevaisuudessa syytämään
sellaiseen mustaan aukkoon rahaa. Siitä syystä täytyy ymmärtää, että suurin osa meidän ongelmista ovat yhteiseurooppalaisia ongelmia. Kaikki muu on pelkkää plörinää. Kiitos. Kiitos. Haluaako joku muu panelisteista vielä käyttää perusteluvuoron? Sellainen panelisti, joka ei ole käyttänyt. Näitä perustelukortteja oli tosiaankin 1 per panelisti koko illan aikana. Näihin niin sanottuihin kapulakysymyksiin. Kapulat eivät näytä toimivan, mutta ei anneta sen häiritä. Päästään taas panelistit ääneen. Eli osa teistä äänesti, että Suomen tehtävä on tukea velkaantuneita euromaita, osa, että ei ole. Kenen tehtävä se sitten on? Aloitetaan vaikka Jääskeläinen siitä. Niin, tässä oli kysymyksessä sana velvollisuus. Se on aika vaativa sana. Suomi itse päättää siitä tässäkin järjestelmässä kuitenkin mitä tekee, ja nyt olemme aika tiukoilla ehdoilla tässä kuviossa olleet mukana vakuuksia ja kaikkien muiden kanssa. Tietysti tässä taustalla on nyt se ongelma, että tämä tilanne on aika lailla levällään itse aikanaan, kun suhtaudun kriittisesti euroon siirtymiseen, ehkä pääperusteita olisi, että hyvin erilaisia valuuttoja liitetään yhteen, josta syntyy ongelmia, mutta tämä tilanne ei ole ollenkaan sillä lailla selvä vielä, että me tietäisimme, mitä 5 vuoden päästä on tilanne. Tilanne on aika hankala kansallisvaltioiden ja talouksiemme kanssa, mutta epäilemättä johonkin järkevämmälle tolalle tässä päästään. Mutta sana velvollisuus tässä on kyllä liian vaativa, siksi ei voinut kantaa. Kristillinen velvollisuus jotain. Ja Kyllönen. Niin, puheenjohtaja. Iso kysymys on se, että kun EUn talouspolitiikka on heikkoa, yhteiset pelisäännöt on heikkoja eikä pystytä ohjaamaan maita tekemään asioita yhtä hyvin kaikkia, niin vientivetoinen maa kuin Suomi on hyvin riippuvainen siitä, mitä muualla Euroopassa ja globaalissa maailmassa tapahtuu. Ja jos me ei osallistuttaisi, niin mitä se tarkoittaisi meille maana? Se tarkoittaisi meille lisää työttömyyttä ja lisää sellaisia kysymyksiä, mitä ehkä sitten myöskin tulevat sukupolvet joutuisivat olemaan ratkaisemassa. Että täytyy olla yhteiset pelisäännöt, joihin kaikki sitoutuvat, ja nyt varmaan joku maaginen voima vaikuttaa tähän. Ei saa vaatia yhteistä toimivaa talouspolitiikkaa EU:hun, joka lopettaa myös sen, että ei tarvitse tehdä tukipaketteja, kun jokainen hoitaa asiansa ja velvoitteensa vähintään yhtä hyvin kuin suomalaiset ovat tehneet. Sitten Väyrynen. Niin, tällä hetkellä meillä on tietyllä tavalla velvollisuus, kun me olemme euroalueessa, mutta meillä ei pitäisi olla, koska meidän ei pitäisi olla euroalueessa. Siinä tehtiin paha virhe, kun Suomi siihen vietiin ainoana Pohjoismaana. Me olemme joutuneet näitä velkaantuneita maita tukemaan, niin Ruotsi ei ole joutunut. Tämä oli paha virhe. Jouko Jääskeläisen kanssa olen tästä täysin samaa mieltä. Ja sä taisit olla siinä hallituksessa, joka sen päätöksen teki. En. Oi hyvä ystävä, minä en ollut silloin hallituksessa, mä olin Euroopan parlamentissa. Taistelin kaikin voimin sitä päätöstä vastaan. Lue vaikka tuo minun kirjani, huonomminkin olisi voinut käydä, niin jotakin tietäisit. Ja Repo seuraavaksi. Niin, tässä pöydässä on nyt 5 hallituspuoluetta edustettuna ja vain 2 niistä nosti käden ylös. Eli kyllä Kataisella on todella tuskia johtaa tätä hallitusta, kun se on näin erimielinen ihan oleellisista perusasioista. Ja ihan oikeasti minäkin olisin halunnut sen, että nimenomaan keskustapuolueen johdolla Suomen hallitus lähti näiden tukipakettien mukaan. Mutta tämä kysymys on siitä myös oleellinen, että EU-politiikka on niin monimutkaista ja niin kokonaisvaltaista, kun kaikki vaikuttaa nykyään kaikkeen, että tällaisia niin kuin yksipuolisia kysymyksiä ei oikeastaan saisi tehdä, koska ne johtavat harhaan. Ja politiikassa oleellista on nimenomaan nähdä kokonaisuudet, ja olen ehdottomasti eri mieltä kuin Eija-Riitta Korhola, joka täältä lähti, että politiikka mukaan lähtökohdiltaan aina tylsää ja se saa sellaista olla. Se ei ole niin, vaan politiikkaa parempaa huumetta ei ole, koska se nimenomaan tekee meistä ihmisiä kantamaan vastuuta toinen toisistamme ja oppimaan ihailemaan myös ja sitten yhdessä päättämään. Tynkkynen. Vähän meni ohi, että miten tämä Mitro Revon vastauksen loppuun liittyen esitettyyn kysymykseen.
Olen Paavo Väyrysen kanssa täysin eri mieltä siitä, että euro olisi ollut virhe. Ei euro ollut virhe, vaan se, että kun siirryttiin yhteisvaluuttaan, siinä ei tullut mukana yhteistä talouspolitiikkaa, jossa pidetään huolta, että yksikään euromaa ei tipahda kelkasta. Ja kun kysyttiin, että onko Suomella velvollisuus osallistua, unohtakaa Kreikka, unohtakaa Irlanti, unohtakaa Portugali, niistä ei teidän tarvitse piitata, mutta jos te piittaatte Suomesta, suomalaisista työpaikoista ja Suomen taloudesta, silloin Suomen kannattaa osallistua Euroopan talouskriisin ratkaisemiseen, koska me olemme niin riippuvaisia Euroopasta. Eri asia, että miten siihen talouskriisin ratkaisemiseen kannattaa lähteä mukaan. Nyt aivan liian usein kriisimaissa on maksatettu talouskriisiä kaikkein köyhimmillä ja kaikkein heikoimmilla. Ja samaan aikaan veronkierto rehottaa, harmaa talous rehottaa, eikä saada kuriin sitä rikollisuutta, joka on myös näiden talouskriisiongelmien taustalla. Siihen tarvitaan muutosta. Tämä on vihreiden ongelma. He tulevat värisokeiksi. He näkevät vain vihreätä, kuten me, toisin kuin seuraavaksi, jotka näemme monia värejä. Kiitos. Huhtasaaren vuoro. No niin, kiitoksia vain näistä lämpimistä sanoista ja eleistä. Jokaisen maan tulisi saada seistä omilla jaloillaan taloudellisessa päätöksenteossa. Saksa ja Ranska olisi saanut pääomittaa omat pankkinsa itse. Ja Jan Hurri kirjoitti Taloussanomissa, että kun tämä Kreikan kriisi puhkesi, oli 300 miljardia velkaa, kriisi toimiin on käytetty 340 miljardia ja tällä hetkellä Kreikassa on velkaa 320 miljardia. Kriisitoimet eivät ole toimineet. Tällainen yhteisvastuus ajaa moraalikatoon. Jollain panelistilla vielä kommentoitavaa. Väyrynen ehti ensin. Niin, tämän euroalueen ongelma on siinä, että siinä on mukana aivan liian erilaisia maita. Alun perin, jos kerran haluttiin, että yhtenäisvaluuttaan mennään, niin siinä olisi pitänyt olla mukana vain 5 valtiota, Saksa, Ranska ja Benelux-maat, kuten muun muassa Wolfgang Schäuble silloin ehdotti. Mutta Suomi oli vetämässä näitä Välimeren alueen maita mukaan, kun meidän hallituksemme, Lipposen Niinistön hallitus, välttämättä halusi, että Suomi lähtee mukaan, ainoana Pohjoismaana. Ja näitä kriisejä tulee lisää, koska eihän tämä ongelma ole ratkaistu sillä, että nyt on näitä tukipaketteja tehty. Tämä euroalueen heterogeenisyys, mukana olevien maiden taloudellinen erilaisuus tulee johtamaan uusiin kriiseihin, valitettavasti. Lyhyt vastaus. Tuohon on helppo yhtyä. Kreikka odottaa. Kreikka on tulossa vielä uudestaan tukipakettipyyntöinen. Nimenomaan EUn yksi isoimpia ongelmia on tällä hetkellä euro, koska sen menestystarina perustuu velanottoon. Ei se ole mikään menestystarina missään suhteessa. Nimenomaan. Sitten oli Tynkkysen vuoro. Miten niin kriisipaketit eivät ole toimineet? Katsokaa Espanjaa. Espanja on voinut sulkea apuhanat. Katsokaa Irlantia, jossa talous on lähtenyt uudelleen nousuun, työttömyys on lähtenyt laskuun. Kreikan ongelma on erittäin paha, se tilanne on erittäin paha ja sinne tarvitaan, niin kuin Laura totesi edellä, todennäköisesti lisätoimia. Mutta monissa muissa kriisimaissa suunta on juurikin oikea. Jääskeläinen. Oras Tynkkysen ajatusta yhteisestä talouspolitiikasta, joka oli siis sinulle niin eräs vaihtoehto, sitä en voi mitenkään kannattaa. Sehän merkitsisi oikeasti sitten jo liittovaltioaskelta. Toinen vaihtoehto on, kun kerran on menty, että noudatetaan sääntöjä. Noudatettiinko sääntöjä alkuvaiheessakaan? Silloin usein suuret lipsuivat säännöistä, sitten vähän pienemmät. Ja tässä nyt näiden pakettien kanssa sitten ollaan. Auttamisessa kyllä rehellisyys ja avoimuus on ikään kuin se kaiken perusta. Jos sitä noudatetaan, silloin solidaarisesti voidaan auttaa toisia, mutta jos näissä lipsutaan, niin silloinhan koko ajattelutavalta putoaa pohja. Ja Repo oli seuraava. Meidän pitää kaikkien muistaa, että niin Euroopan unioni kuin myös EMU on kuitenkin vain ihmisten luoma. Ja se ei siinä mielessä voi olla sen parempaa kuin yleensä ihmisen aikaansaama. Mutta ihmiset voivat myös parantaa ja tehdä paremmaksi. Itse ymmärrän niin, että niin Euroopan unioni kuin myös eurokin on ikään kuin työväline, joka ei missään mielessä ole valmis. Siinä on paljon valuvikoja ja sääntöjä on rikkoneet suurimmista maista lähtien kaikki pienimpiin asti. Se vaatii hiomista, terästämistä ja se vaatii pitkäjänteisyyttä, päättäväisyyttä ja siihen tarvitaan myös suomalaista taitoa, työtä ja sisua, siis teitä. Seuraavaksi Thorvald, sitten Huhtasaari ja sen jälkeen jaetaan viimeiset puheenvuorot. Ilmeisesti tämä pakollinen EUn historian kurssi olisi tarpeellinen ainakin osalle paneelia.
70-luvulla jo silloin, kun Bretton Woods-järjestelmä oli sortunut, niin eurooppalaiset maat devalvoivat toisiaan vastaan. Jokainen tietenkin ymmärtää, että se oli tuhon tie. Sen jälkeen tehtiin päätös, että pitää löytyä yhteinen valuutta. Ja niissä päätöksissä, vaikka Paavo nyt väittää toista, niin niissä päätöksissä, joissa emu luotiin, niin Paavo on ollut mukana. Sitten käännetään takki, koska se on niin taktisesti terveellistä ja tuottavaa. Voi. Pientä rehellisyyttä olisi sellaista hyvä. synkkää tietämättömyyttä tällä tasolla. Ja Huhtasaari. Joo, täällä New York Timesissa lukee näin, että kun 2008 Irlanti, sieltä on sen jälkeen muuttanut 400 000 ihmistä pois, työikäistä ihmistä. Ja yleensä, jos Kanadan ja Australian ja monen muuhun, ja jos Kanadaankin muuttaa, niin on yleensä ne penaalin terävimmät kynät, jotka siellä on pisteytyssysteemi aika korkea. Että en kutsuisi tätä, tämä ei ainakaan EUn etu, että se työllisyys on sitä lähtenyt laskuun, jos he ovat itse muuttaneet pois. Ja se, että he ovat muuttaneet, se ei myöskään ole EU, niin kuin, EU ei tähän liity, he ovat muuttaneet sieltä pois. Ja lisäksi velka on kaksinkertaistunut. Sitten vielä pari kommenttia ihan alkuperäiseen kysymykseen. Löytyykö sanottavaa? Kyllönen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, voi kysyä, että miksi ihmiset muuttavat pois? Miksi ihmiset muuttavat pois Suomestakin, jos meillä menee niin huonosti, että meillä ei ole ihmisille työtä, toimeentuloa ja elämisen edellytyksiä? Kyllä jokainen suomalainen poliitikko haluaa tehdä töitä sen eteen, että Suomi pärjää. Ja vientivetoinen Suomi pärjää silloin, jos eurooppalainen talous on kunnossa. On olemassa olevat yhteiset pelisäännöt, joita noudatetaan. Ja sitä vartenhan Suomi lähettää omasta maastansa meppejä, jotta me ajetaan niitä yhteisiä asioita eteenpäin. Verkostoidutaan sellaisten ihmisten kanssa, jotka ajattelevat samalla tavalla ja viedään sitä järkevän talouspolitiikan ilosanomaa eteenpäin. Silloin on mahdollista, että myös Eurooppa selviää tulevista vuosista, mutta siihen vaaditaan ihmisiä, jotka uskovat siihen, että asiat voivat muuttua ja ne kuuluisat valuviat voidaan korjata. Tynkkynen ja sitten Thorvalds lyhyesti. Perussuomalaissahan on tunnetusti monia maahanmuuttokriittisiä. Jännä, että nyt tässä paneelissa tuli myös maastamuuttokriittinen perussuomalainen. On ihan selvää, että silloin kun jonkin maan talous romahtaa, niin ei kai siitä nyt kivuitta selviä kukaan. Mutta kun kysyttiin, että ovatko kriisipaketit toimineet, niin useissa kriisimaissa kuitenkin talouden suuntaan on saatu käännettyä ja se on arvokasta ja tärkeää. Thorvalds vielä. Tulin takaisin Irlannista lauantai-aamuna. Irlannin ongelma ei liity itse asiassa ollenkaan EU:hun. Irlannin ongelmat liittyy siihen, että yhdysvaltalaiset yritykset yritti käyttää maata ikään kuin sillan pääasemana. Ja se johti aivan hirvittävään kiinteistöbuumiin, jossa kiinteistöön sijoitetut rahat ylittivät 500% kaikki aikaisemmat. Ja sitten yhtäkkiä se kupla pamahti. Mielenkiintoinen ja viimeinen tieto Irlannista sunnuntain irlantilaisesta lehdestä on, että pääomavirrat ovat kääntyneet ja tulevat takaisin. Mitä tulee irlantilaisten muuttotapoihin, niin Irlannin kulttuuri on hyvin mielenkiintoinen. Siis he ovat lähteneet satoja vuosia liikkeelle ja he tulevat kummallisesti kyllä takaisin omaan Irlantiinsa. Eli että se pitäisi aina ymmärtää, mistä kulttuurista me puhutaan, ja siinä on kohtalaisen huomattavia puutteita. Kiitos. Sitten siirrytään eteenpäin. Tässä joku panelisteista ehtikin jo kritisoimaan toista panelistia tästä faktatiedon puutteesta, niin nyt kysymme teiltä kaikilta, pääsette arvioimaan tai kertomaan meille, jos tiedätte, että mikä se summa on, mitä jokainen suomalainen maksaa EUlle vuosittain tästä jäsenyydestä. Teillä on pieni paperilappu siellä kirjekuoressa. Tähän on aikaa mahdollisimman vähän aikaa. 10-15 sekuntia. Eli yksi luku, yksi summa siihen paperiin. Ja en lunttaa tosta ja myönnän nyt mekin muista. Ei saa luntata, kun koulussa ollaan.
Aloitetaan Tynkkysestä. Tässä vaiheessa ei tarvitse kertoa muuta kuin paperille kirjoitettu summa. Jatketaan sinne päin. Laitoin lappuun 800 €, siis jos per nuppi kysyttiin. Joo, se oli tässä kysymys. Sitten. Mä luulisin, että se olisi 300 € paikkeilla, mutta riippuu miten se lasketaan. Se on ollut ikuinen kiista. Kyllä ne jäi nyt välistä. Mä jäin varmaan Jari muutenkin numeroni kanssa siihen väliin. Mulla oli 600 €. Joo, mulla oli tässä tämä iPad ja kyllä sillä pieni kiusaus kävi, mutta mä en katso sinne. Ja nämä kaikki knopit ei ole mulla ihan, monta tilastoa kyllä olen tarkistanut. Nyt tämä menee ihan arvauksen puolelle. Mä sanon 350 €. Mutta riippuu miten lasketaan. Siis Repo. Alvilla vai ilman? Suomelle. Se jäsenmaksu. Se prosentti. Seuraava vastaus sieltä. Siis alle 100 €. En muista. Ja reilustikin, joo. Jos puhutaan 500 €. Kiitoksia. Elikkä mielenkiintoista kyllä. Suurin osa panelisteista arvioi tämän summan aika reilusti yläkanttiin. Summa on noin 100 € jokaista suomalaista kohti. Tiesit aika hyvin. Mitä tällä rahalla sitten saa ja onko tämä summa sopiva? Mitä meidän panelistit ovat mieltä? Saanko mä vastata? Saat aloittaa. Kun mä osuin oikeaan, ihan oikeasti muistan, kun lähdin itse ehdolle 4,5 vuotta sitten, olin hämmentynyt tästä tiedosta ja se hämmennys oikeastaan sitten on niin kuin realisoitunut ja sen takia minusta on tullut entistä niin kuin Eurooppa päättäväisempi. Jos me suhteutamme tämän esimerkiksi aikaisempaan Yleisradion lupamaksuun tai nyt joka menee veroista, niin siinä niin kuin näemme, voimme niin kuin suhteuttaa sen, että mitä Yle antaa meille, en mä nyt halua niitä piikitellä enempää. Tehän sitä piikittelitte, te nuoret eurooppalaiset, ja mitä Eurooppa on antanut meille ja antaa. Siis tällaista suhteellisuuden tajua pitää peräänkuuluttaa näissä keskusteluissa. Sitten päästään asiaan ihan oikeasti. Väyrynen. Minä tavoittelin tai ymmärsin tällä luvulla Suomen niin sanottua nettomaksuosuutta. Ja arvelisin, että se on kyllä enemmän kuin 100 €, mutta se on myöskin kysymys siitä, miten se lasketaan. Esimerkiksi on niin, että meillä lasketaan tullin kantamista saatavat tulot tulopuolelle, mutta Brysseliin lähetettäviä tullituloja ei lasketa menopuolelle. Ja tämähän on tietysti väärin. Jos se oikein lasketaan, niin uskoisin, että se on tuossa 300 € paikkeilla nettomaksuosuutena. Väyrynen on aina oikeassa, vaikka onkin Väyrynen. Yleensä. No minä olen Repo vaan. Ja Mitro on niin nokkela repolainen. No niin, ja häntä kainalossa, vaikka olisi kapinen. Turvalts. Istumme eilen Tekesin tarjoamalla lounaalla Brysselissä ja kävimme läpi, mitä Tekes saa. Ja ne pyrkii siihen, että ne saa 1 miljardin seuraavan 7 vuoden aikana suomalaisen innovatiivisen tutkimisen puolesta. Tällä hetkellä ne suomalaiset opiskelijat, jotka lähtevät opiskelemaan EU-rahojen turvin, saavat erittäin hyvää tietoa ja saavat mahdollisuuden pärjätä tässä elämässä. Eli kyllä EU antaa aika paljon. Jos te muistatte niitä aikoja, kun Suomi ei ollut EU:ssa eikä ollut eurossa ja me devalvoitiin ja joka 3. tai 4. vuosi, ja meidän valuuttamme vastaan spekuloitiin, niin kyllä me saadaan itse asiassa aika paljon vakuutta tästä järjestelmästä. Jääskeläinen. Niin, tässähän on kysymys siitä, että kun raha kiertää käytännössä EUn kautta, siitähän tämä nettomaksuosuus tulee, joka on siis varmasti enemmän kuin 100 € henkeä kohden, niin silloin on kysymys siitä, tuottaako se lisäarvoa. Joissakin asioissa se ei tuota ja joissakin asioissa se tuottaa. Nyt lähtemättä varmaan tässä, tiedä riittääkö kenenkään meidän asiantuntemus siihen analyysiin tarkasti, mutta osittain tehdään tarpeetonta byrokraattista työtä, osittain annetaan mahdollisuuksia opiskelijoille korkealaatuisen teknologian kehittämisessä parhaimmilla ja niin edelleen. Tätä kokonaisuutta pitää tarkastella, eikä vaan ihan sitä euromäärää.
Sitten Väyrysen puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt tähän. Niin, kun tätä hyöty- ja haittalaskelmaa tehdään, niin pitää miettiä, mikä oli vaihtoehto silloin, kun me päätimme liittyä Euroopan unioniin. Ja vaihtoehto oli Euroopan talousalue ja tiivis pohjoismainen yhteistyö. Olen edelleen sitä mieltä, että se olisi ollut meille järkevämpi ratkaisu ja se olisi ollut koko Euroopalle järkevämpi ratkaisu, että Pohjoismaat olisivat jääneet Euroopan talousalueeseen ja muodostaneet Pohjolan yhteisön. Lukekaa kirjastani lisää. Kiitos. Kiitoksia. Näiden raskaiden talousaiheiden jälkeen siirrytään vähän kevyempiin tunnelmiin ja tutustutaan vähän panelistien henkilökohtaiseen mielipiteeseen Euroopan unionista. Aloitetaan tällä kertaa vaikka Jääskeläisestä ja siinä noin puolen minuutin ajassa pyydetään teitä kaikkia kertomaan, että jos Euroopan unioni olisi eläin, niin mikä eläin se olisi ja miksi? Jääskeläinen aloittaa. Jaha, kyllä se varmaan olisi kissa, se olisi hyvin siisti, katsoisi silmiin, tottelisi, ei häiritsisi liikaa, mutta hoitaisi hiirten pyydystämisen tehokkaasti. Sitten tänne päin eli Thorvalds. No valitettavasti EU on kyllä norsu. Ei mitään perusta. Jokainen tietää, mitä tapahtuu posliinikaupassa. Repo. No nyt minä olen sillä kannalla, että Eurooppa voisi olla pieni karhun poikanen tai tyttönen. No ei repolainen, koska muuten te luulisitte, että minä pyrin kalifiksi kalifin paikalla ja olen suuri visiiri niin kuin Väyrynen. Ja Huhtasaari. No niin, elefantti. Byrokratia on raskasta ja sinne mahtuu ne 40 000 virkamiestä. Sitten Väyrynen. Niin, kovasti mietin, mikä voisi olla oikea vastaus ja minä voisin ajatella, että se voisi olla esimerkiksi hiiri, joka leviää koko ajan ja tunkeutuu joka paikkaan. Hiiri, joka lisääntyy, sikiää ja leviää joka paikkaan. Et siis Euroopan unionistahan tulee koko ajan yhä yksityiskohtaisempia direktiivejä ja asetuksia, joilla puututaan meidän asioihin. Ja kun me olimme osa Venäjää, niin tällaista harmonisointia sanottiin sortokaudeksi. Mutta kun se tulee Brysselistä käsin, niin tällaista termiä en ole kuullut käytettävän. Siis tämä, ja parlamentti valitettavasti on hyvin syyllinen tähän, komissio ja parlamentti, jotka yhdessä suoltavat näitä asetuksia ja direktiivejä, jotka yhä pidemmälle puuttuvat meidän asioihin ja harmonisoivat meidän järjestelmää eurooppalaisen kanssa. Tämä on huono kehitys ja hiiret tämän saavat aikaan. No nyt kyllä Väyrynen haastoi minut, koska Catullus jo kirjoitti tällaisen Elegonin distikon runomitan, että parturiunt montes nascetur ridiculusmus. Ja se tarkoittaa suomeksi, että suuret vuoret ovat mahtavissa synnytystuskissa ja sieltä syntyy pieni vallaton hiiri. Joka sikiää. Että joka sinä voit jopa olla oikeassa. Joka sikiää ja leviää ja valtaa maa. Näin, ja minkä eläimen Kyllönen valitsi? Joo, Pyhä Sylvi näiden miesten kanssa. Eihän tästä tarvita enää tästä hommasta. Siis minä toivoisin, että minun Eurooppa olisi jäniskoira. Ja semmoinen, että se menisi niinku tuulta kohti korvat lepattaen, sillä olisi aina ajo päällä, se tekisi kaikkensa isäntiensä puolesta sen eteen, että saalista tulee. Semmoinen pitäisi olla meidän Eurooppa, ajokoira. Ja vielä Tynkkynen. Eurooppa taitaa nykyään olla vähän koala. Hyvin sympaattinen, hyvää tarkoittava, ei tee pahaa kenellekään, mutta toivottoman hidas. Ja ehkä Paavolle voisi todeta, että mikä ero oli Suomella Venäjän vallan alla ja Suomella Euroopan unionissa? No ehkä ainakin sellainen olennainen ero, että Suomi on mukana tekemässä niitä päätöksiä, jotka meitä koskevat. Aika olennainen ero. Viittaan tässä Mauno Koiviston antamaan lausuntoon. Mauno Koiviston antamaan lausuntoon hän sanoi, että Suomella oli Venäjän vallan yhteydessä enemmän itsenäisyyttä kuin Euroopan unionissa. Minusta Koivisto oli tässä oikeassa. Ja sitten itse asiassa Suomen ja EUn suhteeseen eteenpäin. Eteenpäin. Tähän väliin taas kapulakysymys. Voimme kokeilla, jos ne toimivat.
No niin, hyvät naiset ja herrat, meillä on tosiaan hieno tekniikka, joka tänään tuntuu jostain syystä pettäneen, ennen kuin yleisö oli salissa se vielä näytti toimivan. Pyydän teiltä kohta, kun tuonne heijastuu seuraava kysymys ja painaa starttia, vielä kerran nostamaan teidän äänestyskapulanne ylös, painamaan joko 1 tai 2 ainoastaan kerran. Jos painatte useamman kerran, se rekisteröi sen vastauksen, että se on 11 tai 22. Tästä syystä painatkaa siis kerran rauhallisesti osoittaen screeniä, sitä teidän kapulaanne, ja katsokaa, että se on se infrapunapääntö tänne päin. Ja yritetään vielä kerran, jos meidän hieno tekniikka toimisi. Kiitoksia. Panelistit vastaavat jälleen käsin, eli kyllä, käsi ylös, ei, käsi alas. Kysymys on hyvin yksinkertainen. Onko EU-jäsenyys Suomelle kannattava asia? Ei puhuta nyt pelkästään taloudesta, mutta ihan yleisesti. Kyllä tai ei, eli käsi ylös tai alas. Hyvä. Olisit vaan nostanut ylös opettaja, kun olet. Pyytäisin nyt vielä kerran valitsemaan joko kyllä tai ei. No voi hyvänen aika, no vähän saa perustella, jes. Minä en saa enää perustella, niin on pakko näyttää. Kiitos. Sitten perusteluvuoron haluaa käyttää Huhtasaari. Joo, kysymys on aina ehdoista. Millaiset on jäsenyyden ehdot? Ja tällä hetkellä ne ei ole minusta reilut ja minä en ole niihin tyytyväinen. Ja sen takia minä haluan lähteä kehittämään tätä EUta toiseen suuntaan, että EU on mahtava juttu, jos se on itsenäisten valtioiden vapaakauppa-alue ja tehdään yhteistyötä ja tutkimuksessa erityisesti ja monessa muussa asiassa, esimerkiksi rikollisuuden torjunta, tulliyhteistyö, tämmöisissä asioissa. Mutta sitten kun mennään tähän lakitulvaan, että siellä on sitten tämä, mä edelleenkään mutta tykkään niistä energiansäästölampuista. Mulla on semmoinen tuossa vessassa, mä en ole saanut sitä vietyä roskasuojen ongelmajätettä ja hehkula on pois ollut tänne hyvä ja se oli muuten tosi edullinenkin. Ja sitten tämä muukin lakitulva, pesukonedirektiivit ja pölyn imuri, niin tämmöiseen pikkusilppuun ei kiitos. EUsta pitää saada selkeämpi yksinkertaisuus toimii tämmöisissä asioissa, kun olemme ylikansallisessa päätöksenteossa. Ja näin myös Suomen tulee saada pitää sitä omaa puoltaan ja eihän meidän tule luopua omasta päätösvallastamme, jotta sitten voisimme päteä globaaleissa kuvioissa, että kansainvälinen yhteistyö on nimenomaan sopimista, ei sanelemista. Yleisön mielipidettä ei ilmeisesti vieläkään saada kuuluviin, joten pysytään panelisteissa. Nyt jokaiselta teistä, huolimatta siitä, kumpaa vaihtoehtoa näistä kyllä tai ei äänestitte, niin haluaisimme kuulla 2 hyvää ja 2 huonoa puolta siinä, että Suomi on Euroopan unionin jäsen. Ja tällä kertaa aloitetaan vaikka Kyllösestä. No, jos ajatellaan meidän, toistan itseäni, vientivetoista maata ja siitä syntyviä työpaikkoja, niin selkeästi niistä yhteisestä tekemisestä ja eurooppalaisesta toimeliaisuudesta on ollut meille hyötyä, samoin kuin myös sitten talouspolitiikan puolella esimerkiksi positiiviset asiat on näkynyt meidän no nyt multa katosi kokonaan tämä kuuluisa pankkitermi, korot. Tähän pitäisi muistaa, että korot on ollut matalalla, eli taloudellinen hyöty varsinkin viimeisten vuosien aikana on tullut Suomeen. Iso ongelma on sitten nämä meidän eurojärjestelmässä olevat valuviat, jotka pitäisi korjata, ja myös sitten yhteiset sosiaaliset pelisäännöt pitäisi olla, jotta tähän isoon ongelmaan eli eurooppalaiseen köyhyyteen puututtaisiin. Väyrynen, 2 hyvää ja 2 huonoa. Niin, on hyvää ja huonoa. Olisi ollut parempi, että emme olisi liittyneet, mutta toisaalta kun liityimme, niin emme voi erota. Ja nyt mitä siellä on hyvää? Esimerkiksi me voimme Euroopan unionin kautta vaikuttaa maailmanlaajuiseen kehitykseen aika tehokkaasti. Edellisessä hallituksessa oli ulkomaankauppa- ja kehitysministerinä ja sain tästä hyviä kokemuksia kehityspolitiikkaan, kauppapolitiikkaan, ympäristöasioihin. Viheliäistä on tämä harmonisointi, että meille tuputetaan unionista yhä yksityiskohtaisempia asetuksia ja direktiivejä, joilla puututaan meidän asioihin. Tästä syystä kannatan tätä David Cameronin ajatusta, että unioni pitäisi uudistaa niin, että palautetaan jäsenmaille päätösvalta pienemmissä asioissa ja unioni keskittyisi vain suurimpiin asioihin. Ja Huhtasaari.
Tämä tehoton byrokratia ei pidä kierrättää meidän omia maataloustukia Brysselin kautta. Saataisiin paljon enemmän aikaa, kun käytettäisiin sekin raha suoraan täällä kansallisesti. Sitten toinen asia on tämä lähidemokratian puute. Ja mä nyt tässä vielä kolmannenkin sanon, ja se on sitä, että ei pidetä niistä omista pelisäännöistä kiinni. Hyvä on yhteistyö, totta kai. Ja rauha on erittäin hyvä asia. Ja niin kuin tiedämme, niin Saksa ja Ranska ovat molemmat NATO-maita. Ja eihän NATO-maita vastaan lähde tappelemaan, että tällainenkin asia on hyvä muistaa. Repo. Olen ehdottomasti sitä mieltä, että Suomi Euroopan unionin jäsenenä on vielä enemmän Suomi ja suomalainen. Ja tällä tarkoitan sitä, että maailma on totaalisesti muuttunut globaaliksi ja siitä osoituksena olette te olette aivan kuin lähes kuin toiselta planeetalta, vaikka olettekin nyt Ressusta. Ja tällä tarkoitan sitä, että teidät on varustettu jo aivan toisenlaisilla avuilla ja kyvyillä kohtaamaan uutta maailmaa. Ja tämä kaikki on osin ollut EUn ansiota ja näiden opiskeluvaihtomahdollisuuksien myötä ja tämä trendi tulee kasvamaan ja vain juuri teidän avulla Suomella tulee olemaan tulevaisuus. 2 negatiivista asiaa liittyvät juuri näihin valuvikoihin ikään kuin. EU ei ole valmis, se on prosessi, dynaaminen sellainen ja me voimme siihen vaikuttaa, siis demokratia ja legitimiteetin kriisi, se siis on yksi hankaluus ja toinen negatiivinen asia on tietysti, että EUn yhteisvastuun pakoilu, siis eri jäsenten itsekkyys. Ollaan tehty hienoja päätöksiä, kaikki päätetty pitää niistä kiinni ja sitten vuorotellen kaikki niistä laistaa. Tämä on tietysti huonoa esimerkkiä teille nuorille ja olen siitä pahoillani, mutta kuitenkin uskon huomiseen. Ja teihin ennen kaikkea. Thorvalds. Niin tämä puolen minuutin torvi ei ilmeisesti nyt toiminut. Koska en ole torvi. Torvet kyllä toimii. 2 hyvää asiaa. Globalisaatio lähti liikkeelle jo kauan ennen kuin me liitymme EU:hun. Ja EU on varmasti se ainoa pysyvä rakenne, jonka puitteissa Suomi voi selviytyä erittäin kovista globalisaation ehdosta. Sama koskee finanssimaailmaa. Finanssimaailman mahti on jo petrodollarista lähtien, eli 70-luvusta lähtien kasvanut aivan valtavasti. Sen kanssa pienet maat eivät pärjää. Siitä on Suomella äärimmäisen konkreettisia ja kipeitä kokemuksia. Suomen kantainen valuutta spekuloidaan nurin alta aikayksikön. Eli nämä on nämä niin kuin kovat tosiseikat. Sitten meillä on EUn pahimmat puolet, jäykkyys. Euroonkin liittyy äärimmäinen jäykkyys. Se ei taivu joka tilanteessa ja siitä syystä se synnyttää myöskin kriisejä. Ja sitten meillä on ikään kuin ranskalainen malli tehdä päätöksiä EU:ssa ja jos te tulette, tai kun te tulette tutustumaan EU:hun, niin pyytäkää siltä mepiltä, jota te tapaatte siinä, että hän näyttää, millä tavalla EU:n parlamentti tekee näitä päätöksiä. Koska se on äärimmäisen monimutkainen ja vaikea, eikä taivu hyvin helposti meidän ikään kuin suomalaiselle rationaalisuudelle. Ja siinä sen kanssa tappeleminen on suoraan sanoen ihan helvettiä. Kiitos. Oi. Jääskeläinen. Niin, tässä erittäin kovassa taloudellisessa kilpailussa maailmalla, joka on siis globaali, aivan niin kuin oikein tässä Turvalds totesi, se ei ole vain Euroopassa, vaan koko pallolla, niin meillä on 2 suurta ongelmaa, joiden keskellä EU kuitenkin voisi tehdä jotakin, jos kykenee ja haluaa ja tehdään kaikkemme. Ikääntyminen ja innottomuus on toinen problematiikka ja toinen on sitten kyllä tämä verokilpailuun liittyvät kysymykset. Tällä hetkellä yritykset kilpailevat maiden kesken tai kilpailuttavat maita, suurimmat yritykset ja niin edelleen. Pitäisi kuitenkin jotakin reunasääntöjä tässä olla, ylä- ja alarajoja vähintäänkin, koska tästä sitten kyllä meidän kansalaisyhteiskunta loppupelissä tästä kilpailusta kärsii. Se, missä on ne suurimmat ongelmat
on se, että käytännössä meille kasaantuu tietysti vastuuta toisten epäonnistumisista tai jopa laiminlyönneistä. Ja toinen asia, johon Väyrynen tässä oikeastaan viittasikin, että on olemassa tämä paine yksimielisyyttä. Ei vähiten etelästä, vähän EUn ikään kuin läntisiltäkin osilta siinä mielessä, että osa haluaa lähtökohtaisesti liittovaltiokehitystä. Tässä suhteessa Suomella ja onneksi myöskin Saksalla on lähtökohtaisesti eri näkemys. Tämä on se ongelma, joka tässä rakenteessa on sisällä koko ajan olemassa. Ja vielä Tynkkynen. Luulin kuuleni Väyrynen, mutta siis hyvää EU:ssa. Hyvää EU:ssa ensinnäkin nyt kun matkustatte 18 maassa käy sama valuutta. Eikä se helpota pelkästään meidän kansalaisten arkea, vaan myös yritysten elämää. Kun käydään kauppaa rajan yli, samalla valuutalla pärjätään ilman valuutavaihtoriskiä. Toinen, vähän toisen tyyppinen etu on se, että EU on huomattavasti vahvempi kansainvälinen toimija, viitaten siihen, mitä presidentti Halonen aiemmin sanoi, kuin 28 Euroopan maata erikseen. Ja se näkyy muun muassa ilmastopolitiikassa. No, huonoa tietysti on monikin asia. Valitettavan usein Euroopan unionissa ei huomata, muisteta, tajuta, että Suomi on vähän erityyppinen maa kuin moni muu, vaikkapa Portugali tai Kypros. Ja sen takia sitten suomalaisia päättäjiä siellä tarvitaan muistuttamassa meidän tilanteesta. Ja toinen tietysti erittäin lohduton asia EU:ssa tällä hetkellä on talouskriisi, jonka laineet lyösi tietysti myös tänne meille pohjoiseen. Kiitos. Sitten täytyy jatkaa eteenpäin ihan aiheidenkin puolesta, nimittäin kurkistaan vielä näin paneelin loppupuolella Euroopan tulevaisuuteen ja nimenomaan Euroopan unionin tulevaisuuteen. Ja tässä vaiheessa viimeinen jaa-ei-kysymys. Panelistit, voiko Euroopan unioniin teidän mielestänne liittyä maantieteellisen Euroopan ulkopuolisia valtioita? Jos äänestätte jaa, niin nostakaa kätenne ylös. Maantieteellinen Eurooppa on se, joka on määritelty, eli Uralilta ja sitten Turkin siitä puolesta välistä. Eli Turkki nyt... Älä niin. Vastaa kaikkeen, hän on ovela presidentti. Ja te menetätte koko kysymyksen kohta. Haluaako presidentti kommentoida tästä? No se on ihan niin kuin muutkin, se on määritelty kysymys. Jos katsotaan sitä, mitkä on katsottu eurooppalaisessa valtiossa, niin esimerkiksi Euroopan neuvoston puolella niin on sellaisia valtioita, jotka tuossa määrittyy sen ulkopuolella. Muistan ikuisesti sen, kun oikeusministeri 90-luvun alussa astui lentokoneesta Istanbulissa, niin Turkin oikeusministeri toivotti minut tervetulleeksi eurooppalaisten maiden. Aivan. Mutta onko joku panelisteista esimerkiksi sitä mieltä, että Venäjä voisi liittyä Euroopan unioniin? Saanko perustella? Nyt äsken puhui presidentti Tarja Halonen. Nyt minä siteeraan presidentti Martti Ahtisaarta. Hänen puheistaan ensimmäisen vuoden ajalta minulle jäi vahvimmin mieleen se, kun hän totesi, että Euroopan unionia ja Eurooppaa kaikkinensa, nythän meidän pitää muistaa, että ne ovat hieman kaksi eri asiaa, Eurooppa ja Euroopan unioni. Sitten on Euroopan josta nyt presidentti Halonen äsken puhui, niin Ahtisaari sanoi, me emme koskaan voi ymmärtää Eurooppaa oikein, eikä Eurooppa koskaan ole niin kuin täydellinen ilman Venäjää ja Venäjän läsnäoloa. Siis joka tapauksessa Venäjän oleellinen osa Euroopan tätä eetosta, kulttuuria, sivistystä, kokonaisuutta ja juuri tämän tähden kaikki se, mitä tapahtuu nytkin Kiovassa, Ukrainassa, pääkaupungissa, on niin kuin traagista, järkyttävää ja myös se, mitkä suhteet Euroopan unionin ja Venäjän nyt on, anteeksi puhui liian pitkään. Joo, ja koska kyseessä on yksi viimeisistä tällaisista kunnon asiapitoisista kysymyksistä, niin from now on we kindly ask you to answer in English. Why should it be somehow geographically restricted which countries can join the European Union? And Torvalds. Okay. I actually been living in Moscow or in the Soviet Union or in Russia for 6 years. My guess would be that during my lifetime the Russian Federation won't be able to join the European community, and I very much doubt that the honorable audience will see the day when
Russia will be ready to join the democratic union of European states. Thank you. Väyrynen. According to the treaties, any European democratic country is able to apply for membership. And Russia, of course, can do it if it is democratic. But then another question is, what kind of a union are we going to have? If we have a supranational state, I don't want Finland to be part of a supranational state with Turkey and Russia. So it depends on the, let's say, internal development of the union. But in principle and according to the treaty, it is possible that also Russia applies for membership. Jääskeläinen. European Union is a community of common values, and if you follow the rules, you can join the club, of course. But in a wide perspective, I would like to say even European Union and Europe is very pluralistic, so we have the common Christian basis in this area. I think it is in one way behind this thinking in any case. Huhtasaari. I'm more like thinking about the definition of EU, European Union. It's European countries. That's it. I want to do, of course, with US and with everybody else, but if we think about the members, and we have 28 countries there, as you know, that is European Union. That's the definition. Kyllönen. I believe strongly that we need cooperation also with Russia, but I can't think that there could be European Russia or Russian Europe together in same union, because I have worked together with Russian ministers also, and if we think about human rights, if we think about equality, how they treat people, it is big issue also in Finland and also in EU level, and I think still Europe can go bigger, but maybe the Russia is not the first what should come to European family. Yeah, Tynkkynen. Okay, sorry, I did ask for the floor previously, but perhaps I was a bit vague. Like my colleague said, the European Union really is a community of values, so I definitely welcome all countries that share those values and meet certain criteria regarding democracy and human rights. And I'm thinking here specifically Iceland, Turkey, Montenegro, Serbia, and countries like that. However, I think I would question the benefit for those countries, whether it actually makes any sense for them to join the European Union if we are talking about countries that are fairly geographically remote. I would rather think about other unions. I mean, the African Union is already there. I think it would serve better the countries in the northern Mediterranean region. I'm thinking that perhaps countries of the former Soviet Union might benefit from a different type of union in their region rather than trying to join the European Union. And then I think that it's very important. It's really very important to remember how much we have already come together with Russia. And in my ideology, I think that Russia is already an ontological part of Europe and European spirit. And it will have in the future a lot to give us. And that's why it's so important that we take care of these natural connections which we have between also with Russia and Finland. And we should especially do more business together with Russia. We could double the business at the moment. Kiitos. Nyt jatketaan taas eteenpäin. Kello käy. Paneeli alkaa lähestyä loppuaan. On ollut aika painavaa asiaa tähän mennessä. Olemme kuulleet hienoja mielipiteitä, erilaisia sellaisia. Kevennetään vähän loppua kohden. Te olette saaneet nyt istua koko illan siinä vastaamassa kysymyksiin, mutta nyt aivan lopuksi, ei aivan lopuksi, mutta näin loppua kohden pääsette itse kysymään. Eli teillä on siellä kuorissa jonkun vastaehdokkaan nimi, arvottu. Pääsette kysymään kysymyksen. Yritetään pitää nyt lyhyenä ja vastaukset myös.
mutta olisiko joku halukas aloittamaan tämän kierroksen? Eli kysymykselle 0,5 minuuttia maksimissaan ja samoin vastaukselle. Löysittekö kaikki nimilaput? Ihan mistä tahansa. Jätetään se vastuu teille panelisteille. Onko halukkaita aloittajia? Mä voisin aloittaa, kun mulla on nimittäin hyvin helppo tehtävä. Mä saan kysyä itseltäni. Ja mä kysyisin tietenkin itseltäni, että jos katsot nyt, mitä Euroopassa tapahtuu, mitä olisi tärkeintä tehdä tulevaisuutta silmällä pitäen? Ja viisas vastaus samasta suusta on tietenkin se, että Eurooppa on uskonut kyllä pitkään niin sanottuun konvergenssiin, eli että kaikki maat aika automaattisesti kasvavat samaan suuntaan. On osoittautunut, että tämä ei pidä paikkaansa. Siitä syystä me tulemme tarvitsemaan eurooppalaista teollisuuspolitiikkaa, me tulemme tarvitsemaan yhteisiä eurooppalaisia ponnistuksia tämän meidän eurooppalaisen aseman tässä kansainvälisessä globaalissa arvoketjussa, sen nostamisessa. Ja se tulee olemaan edellytys sille, että Eurooppa pärjää globalisoituvassa maailmassa. Kiitos. Kiitos. Jatketaan sinne kellon suuntaan. Joo, mulla on mahdollisuus kysyä Oras Tynkkyseltä kysymys ja kysyisin sen eurooppalaisen talouspolitiikkaan ja vähän ympäristöpolitiikkaankin liittyen. Miten Oras sinun mielestäsi, missä kohdissa voitaisiin sääntelyä helpottaa? Nythän Suomi on osoittautunut aika hyväksi oppilaaksi sekä ympäristön puolen kuluja on tullut jonkun verran lisää talouspolitiikassakin, taloudellisessa toiminnassa, mutta missä kohtaa helpottaisi tällaista Eurooppa-tasoista tai tästä yhteisöstä syntyvää taloudellista ohjausta ja ikään kuin taakkaa, joka Suomella tällä hetkellä ehkä on. En tiedä, mitä mieltä itse olet, mutta missä keventäisi? Euroopan unionin kannattaa perata sääntelyä kauttaaltaan, siis jokainen direktiivi ja jokainen asetus kannattaa käydä läpi sillä silmällä, että tuottaako se aitoa lisäarvoa eurooppalaisessa yhteistyössä ja voidaanko se hoitaa yksinkertaisemmin ja kevyemmin. Ja siellä on varmasti paljon perattavaa. On asioita, jotka on järkevämpää hoitaa jäsenmaiden tasolla, mutta on myös valtavan paljon asioita, joissa EU tuo aitoa lisäarvoa ja päinvastoin pitää vahvistaa eurooppalaista päätöksentekoa sellaisissa asioissa. Jos yhden esimerkin annan, uskon, että Euroopan unionin pitää pystyä tekemään nykyistä paljon enemmän päätöksiä yhdessä, muun muassa verotuksen vähimmäistasoista, jotta pystytään estämään epätervettä verokilpailua. Ja sittenpä kysyn Laura Huhtasaarelta, mikä on perussuomalaisten, siis puolueen kanta Suomen eurojäsenyyteen? Pitääkö Suomen erota eurosta vai pitääkö Suomen pysyä eurossa? Perussuomalaiset haluavat tehdä päätöksiä, jotka on tarkkaan harkittuja, ja niiden seuraukset yritetään sitten siitä ottaa mahdollisimman. Tiedään, mitä tapahtuu sitten seuraavaksi. Ja me suhtaudumme kriittisesti eurojäsenyyteen ja EU-jäsenyyteenkin, tai EU-sakin haluaisimme muutoksia aikaa, ja kriittisyys on totuuden etsimistä. Tämänhetkinen euro ei toimi, jotain sille on joka tapauksessa tehtävä, mutta se mitä? Niin siinä täytyy miettiä todella tarkkaan, ja minun henkilökohtainen mielipiteeni on se, että Suomen olisi kannattanut pysyä markassa. Mutta se, että Suomi nyt vaihtaisi markkaan, niin se ei tee meistä Ruotsia. Mutta se antaisi meille mahdollisuuden niin kuin toimia omien etujemme mukaisesti tässä globaalissa vuorovaikutuksessa, koska se joustaa. Ja tällä hetkellä me emme ole lähdössä pois eurosta, emmekä EU:ssa, me haluamme kehittää tätä ja olla siellä mukana. Haluatko jatkaa sitten kysymällä? Joo. Jouko Jääskeläinen, minulla on hänelle kysymys. Katsoin tässä A-studiota ja Wahlroos siellä sanoi, että viimeisen 5 vuoden aikana verrattuna sitten taas aikaisempaan, niin Suomeen ei ole koskaan investoitu näin vähän. Mitä sinä tekisit EU:ssa, että meidän vienti lähtisi nousuun ja me saataisiin Suomeen näitä enemmän investointeja, työtä Suomelle? Niin, kyllähän me tarvitsisimme tietysti tätä innostuksen ilmapiiriä, jota on aika paljon peräänkuulutettu, mutta myöskin sitä, että me katsomme markkinoissa Euroopan ulkopuolelle myöskin. Eli sinänsähän meillä on hyvä positio toimia Euroopan unionin jäsenenä, kaikki tietää
tuntevat meidät, tavaramme on laadukasta ja niin edelleen, mutta meidän täytyy avata tätä markkinointia hyvin vahvasti muualle ja kyllä myöskin sitten kulurakenteet tällä hetkellä ovat ihan oikeastikin, meillä on kallis kulurakenne, ihan nykyisiä tuotteita tällä hintatasolla ei mene läpi. Eli pitää keksiä, löytää uusia alueita, uusia tuotteita ja sitten siellä, missä tuotamme entistä, niin katsoa sitä kulurakennetta. Mutta tässä tietysti meidän jäsenyytemme se ei ole esteenä, vaan se saattaa tässä asiassa auttaa meitä. Kiitos todella paljon nimenomaan tästä, että myös Euroopan ulkopuolelle. Tämä oli tärkeää ja haluaisin vielä itse omana mielipiteenä lisätä, että minusta Suomen täytyy myös valmistautua eurosta lähtemiseen. Pitää olla valmiuksia ja suunnitelmia ja vaihtoehtoja. Kiitos. Sitten Kyllönen. Joo, koska ilta on jo pitkällä ja ajattelin, että myös eurooppalaisessa päätöksenteossa täytyy olla innovatiivisuutta ja luovuutta, niin olen valmistanut Paavolle vaalimainoksen ja ajattelin kysyä, että voisitko Paavo käyttää tätä. Ja se menee sillä lailla, että Paavo, Paavo, meidän Tsingiskaan menee Eurooppaan, tahto vaikuttaan. Pusi, pusi, hali, hali, fantastista, fantastista. Aika hyvä. Mieletön. Kuitenkin siinä oli yksi sana, joka ei ollut ihan kohdallaan, se oli tämä Tsingiskaani. Siinä pitää sanoa, että minä olen Putsi Suuri. Se oli Kemin yhteiskoulussa minun lempinime ja minua puhuteltiin silloin jo Putsi Suureksi, että täältä tulee Putsi Suuri ja sitten se loppu menee hyvin. Mulla on Mitro Repo. Ja minun teki mieleni tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyä, että minkä sortin sosialisti sinä olet. Mutta en kysykään, vaan kysyn, että mitä sinä aiot tehdä sen estämiseksi, että Euroopan unioni on kehittymässä liittovaltioksi, ylikansalliseksi liittovaltioksi. Mitä teet siinä asiassa? Paulus Magnus, Paavo Suuri. Siis ensinnäkin pelottelu näissä vaaleissa liittovaltiokysymyksellä on mielestäni aika lailla vastuutonta, koska ihan oikeasti meidän pitää ensiksi määritellä käsitteet, mitä me niillä tarkoitamme, mistä liittovaltiosta on kyse, minkälaisesta mallista. Sen voin sanoa heti, että olen ehdottoman varma siitä, että Euroopasta ei koskaan tule mitään Yhdysvaltain kaltaista liittovaltiota. Jos Euroopan unionissa tulee liittovaltio, se on jotain aivan sui generis, aivan omaa luokkaansa, jonka vain eurooppalaiset voivat keksiä ja saada toimimaan. Mutta ilman muuta meidän pitää olla valppaita näkemään kehityskulut ja myös ne piilossa olevat intentiot, siis tiettyjen ryhmien aikomukset tehdä sellaista politiikkaa, joka peitetään kansalta. Pidetään lyhyinä. Ja tässä suhteessa siis, minä haluan, että se torvi vielä soi, että jos mennään liittovaltioon, niin se on kansanäänestyksen paikka. Piste. Se on kansanäänestyksen paikka. Ei todellakaan tule amerikkalaista liittovaltiota, koska eivät olisi ikinä semmoista sotkua amerikkalaiset kehittäneet kuin mikä täällä Euroopassa on saatu aikaan. Aivan. Yhdysvalloissahan osavaltiot eivät vastaa toisten osavaltioiden veloista. Mennään sitten eteenpäin. Meillä on vielä kysymyksiä jäljellä. Minulla on muuten kysymys. Joo. Merja Kyllönen. Siis sinä kuulut näihin Pohjolan hurjiin ja villeihin tyttöihin, huomasin. Aivan mahtava arsenaali, mutta minkälaisella asearsenaalilla sinä aiot sitten, kun tulet valituksi, mitä toivon, Esko Seppäsen jalanjälkiä harppaamaan, niin miten syventää Euroopan unionin arktista ulottuvuutta? No, siinä on Mitro Repo erittäin iso työmaa. Olen havainnut sen liikenneministerinä, että ylipäätänsä ymmärrys siitä, että on olemassa pohjoinen ulottuvuus
ja maita, joille sen arvo on tyystin erilainen kuin mitä sitten Keski- ja Etelä-Euroopassa. Ja jotta sitä ymmärrystä saa vahvistettua, niin täytyy luikerella, uida niihin piireihin, missä asioista päätetään. Mihin liiveihin? Ei kun piireihin. Minä en ui liiveihin, vaan piireihin. Ja on tärkeää, että verkostoidutaan, kerrotaan ihmisille asioista samalla tavalla kuin liikennesysteemin kehittämisessä, niin myös tässä arktisessa osaamisessa, arktisessa tietotaidossa täytyy olla ihmisiä, kumppaneita, jotka saa ymmärtämään, miten asiat etenee. Ja varsinkin arktisessa merenkulussa meillä suomalaisilla on paljon osaamista, tietotaitoa, tekemistä, ja sitä veisin sinne Eurooppaan. Niin sitä pitää viedä miesten pöytiin ja naisten pöytiin, kaikkiin pöytiin, jotta tieto ja osaaminen vahvistuu. Kiitos Merja. Me tulemme kulkemaan käsi kädessä eteenpäin samaan. No mikä ei. Mennään jälleen eteenpäin. Pääsette hiukan arvioimaan toistenne suoriutumista tässä tämän illan paneelissa. Kehukaa yhtä vastapanelistia parilla sanalla, maksimissaan 15 sekuntia. Ette saa kehua itseänne. Kuka haluaa aloittaa? Tämä Merja on oikein miellyttävä daami. Ja erittäin kauniin vaalilaulun oli minulle kehittänyt. Kiitoksia siitä paljon. Ehkä minä jossakin muodossa käytän sitä, kun vähän korjaan. Kiitos. Jatketaanko tästä suorilla vai? No jatketaan näin rivissä, niin juu. Joo. Eli Paavo tässä minun vieressäni on erityisen tomera pohjoisen mies, joka ei jää koskaan sanattomaksi. Oli se sitten pöytä, jossa puhutaan Indokiinaa tai Suomea, niin Paavo on äänessä. Ja Suomi tarvitsee ääntä Eurooppaan. Hyvä. Siinä on toinen hyvä vaalilause. Kiitos. Pitäisi varmaan kehua tuota Merjää, että saisi itsellenikin vaalilauseen, sellainen on vielä tekeillä. Mutta ajattelin kuitenkin kehua Thorvaldsia sen takia, että hän on minusta tässä paneelissa hyvin tuonut vähän sellaista pitempää perspektiiviä ja isompaa kuvaa keskusteluun. Ja on hyvä tuntea historiansa, jotta sitten tietää, mihin suuntaan kannattaa tulevaisuudessa mennä. Kehuisin Oras Tynkkystä. Hän kuuluu minun kanssani näihin harmaisiin, värittömiin, mutta hyvin asiantunteviin ja taitaviin poliitikkoihin. Olen viime viikkojen aikana kiertänyt kaikki Euroopan kriisimaat, paitsi Kreikka, jonne mä lähden ensi viikolla. Ja nyt Suomessa. No, ja se on tehnyt sillä tavalla erittäin syvän vaikutuksen minuun, että pahinta, mitä kaikissa näissä maissa on tapahtunut, on siinä, että poliitikoilla ei ole ollut kykyä tai uskallusta tarttua ongelmiin riittävän ajoissa. Ja siitä syystä minusta on tullut aika piikikäs ja ehkä yliasiallinen, mutta asia on niin tärkeä. Ja siitä syystä mä annan tämän paneelin pisteet Oras Tynkkyselle. Roiteita asiamiehiä. Minä kehuisin Merja Kyllöstä, että saisin sieltä hyvän vaalilauseen, mutta kun minulla on jo se naapurista saatuna, että mitroa politiikkaa lisää, niin kehunkin Paavo Väyrystä, koska sinä et nitroa tarvitse. Sinä teit minun vaikutuksen viime presidenttikilpailussa ja ajattelen, koska minäkin uskallan poliitikkona olla yhtä vapautunut kuin sinä, mutta nyt sinun kravattisi on vähän turhana haalea. Siinä pitäisi olla vähän enemmän punaista vaikka tai iskukykyä. Meillä on yhteinen esikuva UKK, mutta sinä olet syntynyt vain päivää aikaisemmin, 2.3. Minä 2.9. minä 3.9. ja sen takia minäkin lahjoitan teille kirjan kirjastoon, jotta huolimattomat ajatukseni ovat teidän käytettävissä. Siellä on muuten myös UKK:stakin. Olkaa hyvä. Huomaatteko, Kekkonen, Mitro ja minä olemme kaikki neitsyitä. Mutta kuka oikeasti? Siinäpä kilpailu. Kyllä sen huomaa. Mennään nyt eteenpäin. No, minä viran puolesta.
On kyllä. Kyllä on etuoikeus olla tämmöisessä paneelissa, jossa on konkareita mukana ja huomaa, että heillä on kyllä hyvä ote tähän hommaan, mutta tässä mainittiin tässä paneelissa Esko Seppänen ja mä kunnioitan häntä poliitikkona todella korkealle. Ja mun on nyt kans pakko tässä naiselle antaa, että hei, come on! Merja lauloi paneelissa, että en ole aikaisemmin ollut paneelissa tämän lyhyen poliittisen urani aikana, jossa joku olisi pistänyt lauluksia ex tempore, niin minusta se on todella hieno suoritus. Tiesittekö muuten, että hän on uskonnon opettaja ammatiltaan? Mehän panemme kohta palvelukseksi. Kiitos. Sitten vielä päätetään paneeli vähän runollisempiin tunnelmiin. Kuvitellaan nyt, että Euroopan unioni olisi kirja. Ensimmäiset lauseethan me jo tiedetään, mutta nyt me haluttaisiin teiltä kaikilta viimeinen lause tähän kirjaan, Euroopan unioni-kirjaan. Teillä on nyt hetki aikaa kehitellä sellainen. No niin, eli jos Euroopan unioni olisi kirja, niin mikä sen viimeinen lause olisi? Nils Torvalds voi aloittaa. No sen alkuperäinen lause olisi tietenkin saksankielinen Alle Menschen werden Brüder wurde ein sanfter Flügelwald, eli hyvää saksalaista runoutta 1800-luvulta. Että kaikki ihmiset ovat veljeksiä siinä, missä tämä eurooppalainen enkelin siivet koskettavat meitä. Mennään järjestyksessä. Jääskeläinen. Eurooppa suuri viitekehyksemme, josta saimme kristillisen opetuksen ja sivistyksemme. Jos sallitaan 2 viimeistä lausetta, niin ne menevät näin. Mitä sitten tapahtui, siitä päätätte te. Mulla menee sitten varmaan enemmän romantiikan puolelle, mutta mulla on tällainen lause. Arvosta, rakasta, kunnioita ystävääsi Euroopassa rauhan hengessä. Se oli hyvää tarkoittava hanke, jonka tänään tunarit pilasivat. Hattu pois päästä, kun puhumme hyvinvointivaltiosta. EU tarvitsee kipeästi kriittisiä vaikuttajia. Ja se on oleva vielä suuri ja mahtava. Ja siellä kaikki tekevät työnsä ilolla ja täyttävät velvollisuutensa kunnialla. Minä siis siteerasin tuota takaseinää, kollegat. Näihin sanoihin, näihin tunnelmiin päätämme tämän illan eurovaalipaneelin Ressun lukiossa. Haluamme kiittää kaikkia tähän iltaan osallistuneita presidenttihalosta, koulua, opiskelijakunnan hallitusta, yleisöä ja ennen kaikkea teitä panelisteja. Te teitte tästä illasta mahdollisen saapumalla tänne paikalle. Kiitos ihan kaikille tähän iltaan osallistuneille. Ja tästä paneelista tehdään postauskuvineen sivustolle ressunopkh.fi, joten sieltä voi käydä sitten jälkikäteen vielä lukemassa tunnelmia. Ja muistakaa kaikki, että eurovaalipäivä on tänä keväänä 25. toukokuuta ja menkäähän äänestämään. Kiitos. Kiitos.